näytä olevan totta, koska tämän maailman ilmenemismuodot näyttävät totisesti todellisilta. Psykoterapia on tarpeen, jotta ihminen voisi alkaa asettaa niiden todellisuuden kyseenalaiseksi. Joskushan pystyy aloittamaan mielensä avaamisen ilman ammattimaista apua, mutta silloinkin se tapahtuu siksi, että hänen näkemyksensä henkilösuhteista on muuttunut ja tekee sen mahdolliseksi. Joskus hän tarvitsee jäsennetympää, pitkäaikaisempaa suhdetta ammattimaisen terapeutin kanssa. Olipa asia niin tai näin, tehtävä on sama. Potilasta täytyy auttaa muuttamaan mieltänsä harhojen todellisuuden suhteen. Psykoterapian tarkoitus. Johdanto. Yksinkertaisesti sanottuna, psykoterapian tarkoituksena on poistaa esteet totuuden tieltä. Sen tarkoituksena on auttaa potilasta hylkäämään piintynyt harhainen mallinsa ja alkamaan harkita sen pohjalla olevaa petollista syy- ja seuraussuhdetta. Kukaan tässä maailmassa ei pääse eroon pelosta, mutta jokainen voi miettiä pelkonsa syitä ja oppia arvioimaan niitä oikealla tavalla. Jumala on antanut jokaiselle opettajan, jonka viisaus ja apu ylittävät suuresti kaiken sellaisen avun, johon hänen maallinen terapeutti pystyy. On kuitenkin olemassa aikoja ja tilanteita, joissa maallisesta potilasterapeuttisuhteesta tulee keino, jonka avulla hän voi antaa runsaampia lahjoja molemmille. Voisiko millään ihmissuhteella olla parempaa päämäärää kuin kutsua pyhää henkeä käymään siihen ja antamaan sille oman suuren riemulahjansa? Voisiko olla olemassa suurempaa päämäärää kuin oppia kutsumaan Jumalaa ja kuulla hänen vastauksensa? Ja voisiko olla korkeampaa päämäärää kuin muistaa tie, totuus ja elämä ja muistaa Jumala? Olla avuksi tässä suhteessa on psykoterapian oikea tarkoitus. Voisiko mikään olla pyhempää? Sillä oikein ymmärrettynä psykoterapia opettaa anteeksiantoa ja auttaa potilasta tunnistamaan anteeksiannon ja hyväksymään sen. Ja hänen parantuessaan terapeutti saa anteeksi hänen myötänsä. Ahdinkonsa muodosta riippumatta jokainen apua tarvitseva hyökkää itseään vastaan ja hänen mielenrauhansa kärsii vastaavasti. Tällaista taipumusta kuvaillaan usein itsetuhoiseksi, ja potilas pitää sitä itsekin usein sellaisena. Hän ei kuitenkaan käsitä, ja se hänen on opittava, että se itse, joka pystyy hyökkäämään ja joka myös voi olla hyökkäyksen kohteena, on käsite, jonka hän on itse tehnyt. Kaiken lisäksi hän vaalii tätä itseä, puolustaa sitä, ja on joskus jopa halukas uhraamaan elämänsä sen puolesta. Sillä hän pitää sitä itsenään. Tämän itsen hän näkee kohteena, joka reagoi ulkoisiin voimiin niiden haluamalla tavalla, avuttomana maailman käyttämien voimakeinojen puristuksessa. Psykoterapian on siis palautettava hänelle tietoisuus siitä, että hän kykenee tekemään omat päätöksensä. Hänen täytyy tulla halukkaaksi tekemään täyskäännös ajattelussaan ja ymmärtämään, että se, minkä hän luuli projisoivan seurauksensa häneen, saikin alkunsa siitä, mitä hän itse projisoi maailmaan. Sen vuoksi hänen näkemänsä maailmaa ei ole olemassa. Ennen kuin potilas on ymmärtänyt tämän edes osittain, hän ei voi nähdä itseään todella kykenevänä päätöksentekoon, jolloin hän taistelee vapauttaan vastaan luulessaan, että se on orjuutta. Potilaan ei tarvitse ajatella totuutta Jumalana edistyäkseen pelastuksen tiellä. Mutta hänen on alettava erottaa totuus ja harha toisistaan ja huomattava, että ne eivät ole sama asia. Ja hänen täytyy tulla yhä halukkaammaksi nähdä harhat valheena ja hyväksyä totuus totena. Siitä hänen opettajansa tulee johdattamaan häntä eteenpäin niin pitkälle, kun hän on valmis menemään. Psykoterapia voi ainoastaan säästää hänelle aikaa.
Pyhä Henki käyttää aikaa niin kuin hän parhaaksi näkee, eikä hän ole koskaan väärässä. Hänen ohjauksessaan psykoterapia on yksi hänen ajansäästökeinoistaan, valmistaessaan uusia opettajia hänen työtään varten. Hänen alkamallaan ja ohjaamallaan avulla ei ole loppua. Olipa hänen valitsemansa reitti millainen tahansa. Kaikki psykoterapia johtaa lopulta Jumalan luokse. Mutta se riippuu hänestä. Me kaikki olemme hänen psykoterapeuttejaan, sillä hän haluaa meidän kaikkien parantuvan hänessä. Psykoterapian prosessi. Johdanto. Psykoterapia on prosessi, joka muuttaa kuvan itsestä. Parhaimmillaan tämä uusi itse on suotuisampi käsitys itsestä, vaikka psykoterapian voi tuskin olettaa saavan aikaan todellisuutta. Se ei ole sen tehtävä. Jos se voi tasoittaa tietä todellisuudelle, se on onnistunut yli odotusten. Loppujen lopuksi sen koko tehtävänä on auttaa potilasta käsittelemään yhtä tämän peruserehdystä. Uskoa siihen, että viha antaisi hänelle jotain sellaista, mitä hän todella haluaa, ja että oikeuttamalla hyökkäyksen hän suojelee itseään. Missä määrin hän pystyy käsittämään, että se on erehdystä, siinä määrin hän totisesti pelastuu. Potilaat eivät ryhdy terapiasuhteeseen tällainen tavoite mielessään. Päinvastoin, edellä mainitut käsitteet eivät merkitse heille paljon mitään. Muutenhan he eivät tarvitsisi apua. Heidän päämääränään on säilyttää käsityksensä itsestään täsmälleen sellaisena kuin se on, mutta vailla siihen liittyviä kärsimystä. Heidän koko tasapainonsa lepää sen mielenvikaisen uskomuksen varassa, että se olisi mahdollista. Ja koska se on terveen mielen mielestä täysin mahdotonta, potilaat etsivät magiaa. Harvoissa on helppo saada aikaan sitä, mikä on mahdotonta, mutta hintana on se, että se tekee harhoista totta. Potilas on jo maksanut tämän hinnan. Nyt hän haluaakin parempaa harhaa. Alussa siis potilaan ja terapeutin tavoitteet ovat ristiriidassa keskenään. Sekä terapeutti että potilas saattavat vaalia valheellista käsitystä itsestään, mutta heidän näkemyksensä edistymisestä eroavat silti pakostakin toisistaan. Potilas toivoo oppivansa, miten saada aikaan haluamansa muutokset, muuttamatta käsitystään itsestään mitenkään merkittävästi. Itse asiassa hän toivoo saavansa itsensä tarpeeksi tasapainoiseksi, jotta hän voisi ottaa käyttöönsä psykoterapiassa näkemänsä maagiset voimat. Hän haluaa tehdä haavoittuvasta haavoittumattoman ja rajallisesta rajattoman. Hänen näkemänsä itse on hänen Jumalansa, ja hän ei muuta toivo kuin voida palvella sitä paremmin. Riippumatta siitä, miten vilpitön terapeutti itse on, hän pakostakin haluaa muuttaa potilaan käsitystä itsestään jollain sellaisella tavalla, jonka hän uskoo todeksi. Terapian tehtävänä on yhdistää nämä eroavuudet. Toivon mukaan molemmat oppivat luopumaan alkuperäisistä tavoitteistaan, sillä pelastus voi löytyä vain ihmisten välisistä suhteista. Alussa sekä potilaat että terapeutit asettavat väistämättä itselleen epärealistisia tavoitteita, jotka eivät ole täysin vapaita maagisista vivahteista. Lopulta kummatkin luopuvat niistä mielessään. Psykoterapian rajat. Ihanteellinen lopputulos saavutetaan kuitenkin harvoin. Terapia alkaa huomaamalla, että parantuminen tapahtuu mielessä. Ja ne, jotka jo uskovat siihen, löytävät toisensa psykoterapiassa. Voi olla, etteivät sen pitemmälle pääsekään, sillä kukaan ei opi enempää kuin mihin hänen oma valmiutensa riittää. Valmiustasot kuitenkin muuttuvat. Ja kun joko terapeutti tai potilas on saavuttanut seuraavan tason, heille tarjotaan ihmissuhdetta, joka vastaa muuttunutta tarvetta.
Ehkäpä he tapaavat uudelleen ja edistyvät samassa ihmissuhteessa ja tekevät siitä pyhemmän. Tai kenties toinen heistä sitoutuu toisaalla. Siitä voit olla varma, että kumpikin edistyy. Taantuminen on tilapäistä. Yleisenä suuntauksena on edistyminen totuutta kohti. Psykoterapia ei itsessään voi olla luovaa. Usko siihen on yksi egon vaalimista erehdyksistä, että se olisi kykenevä todelliseen muutokseen ja sen vuoksi todelliseen luovuuteen. Kun puhumme pelastavasta harhasta tai lopullisesta unesta, emme tarkoitakaan sitä, vaan nyt puhumme egon viimeisestä puolustuskeinosta. Vastarinta on sen tapa katsella asioita, sen tulkinta edistymisestä ja kasvusta. Tällaiset tulkinnat ovat väistämättä vääriä, koska ne ovat harhaisia. Egon tavoittelemat muutokset eivät itse asiassa ole muutoksia. Ne ovat vain syvempiä varjoja tai kuin erilaisia pilvimuodostelmia. Olemattomasta tehtyä ei voi kutsua uudeksi tai erilaiseksi. Harhat ovat harhoja. Totuus on totta. Tässä määritelty vastarinta voi olla luonteenomaista sekä terapeutille että potilaalle. Olipa asia niin tai näin, se asettaa psykoterapialle rajat, koska se rajoittaa terapian tavoitteita. Eikä pyhä henki pysty vastustamaan egon sekaantumista terapeuttiseen prosessiin, mutta hän tulee odottamaan ja hänen kärsivällisyytensä on loputon. Hänen päämääränsä on aina täysin jakautumaton. Tulivatpa potilas ja terapeutti mihin tahansa ratkaisuun omien, toisistaan eriävien päämääriensä suhteen, he eivät pysty olemaan niistä täysin yhtä mieltä, elleivät ne liity hänen päämääriinsä. Vasta silloin kaikki ristiriidat päättyvät, sillä vasta silloin voidaan saavuttaa varmuus. Ihanteellisessa muodossaan psykoterapia on sarja pyhiä kohtaamisia, joissa veljet kohtaavat siunatakseen toisiaan ja ottaakseen vastaan Jumalan rauhan. Ja se tapahtuu yhtenä päivänä jokaiselle potilaalle täällä maan päällä. Sillä ketkä muut kuin potilaat tänne voisivat tulla? Terapeutti on ainoastaan jonkin verran erikoistuneempi Jumalan opettaja. Hän oppii opettaessaan, ja mitä edistyneempi hän on, sitä enemmän hän opettaa, ja sitä enemmän hän oppii juuri sillä tavoin. He eivät voi ottaa vastaan enempää kuin terapeutti voi antaa juuri silloin. Kummatkin tulevat kuitenkin lopulta saavuttamaan mielenterveyden. Uskonnon sija psykoterapiassa. Ollakseen Jumalan opettaja ei tarvitse olla uskonnollinen tai edes uskoa Jumalaa missään huomattavassa määrin. On kuitenkin välttämätöntä opettaa anteeksiantoa eikä tuomitsemista. Senkään suhteen ei vaatimuksena ole täydellinen johdonmukaisuus, sillä jos joku on jo saavuttanut tuon pisteen, hän voisi opettaa pelastusta täydellisesti yhdessä hetkessä, sanaakaan sanomatta. Se, joka on oppinut kaiken, ei tarvitse opettajaa, eivätkä parantuneet tarvitse terapeuttia. Ihmissuhteet ovat yhä pyhän hengen temppeleitä. Ja ne tullaan tekemään täydellisiksi ajassa ja palautetaan ikuisuuteen. Muodollisella uskonnoilla ei ole sijaa psykoterapiassa, eikä sillä ole todellista sijaa uskonnossakaan. Tässä maailmassa ihmisillä on hämmästyttävä taipumus liittää ristiriitaisia sanoja samaan käsitteeseen, huomaamatta sitä millään lailla ristiriitaiseksi. Yritys tehdä uskonnolle muoto on niin selvästi ekon yritys saada yhteensopimattomat sopimaan yhteen, että tuskin on tarpeen käsitellä sitä tässä tämän enempää. Uskonto on kokemus. Psykoterapia on kokemus. Korkeimmalla tasollaan niistä tulee yhtä. Kummatkaan eivät ole totuus itsessään, mutta molemmat voivat johtaa totuuteen. Tarvittaisiinko itsestään selvää totuuden löytämiseksi välttämättä mitään muuta?
kuin näennäisten esteiden poistamista todellisen tietoisuuden tieltä. Kukaan, joka oppii antamaan anteeksi, ei voi olla muistamatta Jumalaa. Anteeksianto on siis ainoa asia, jota tarvitsee opettaa, sillä se on kaikki, mitä tarvitsee oppia. Kaikki esteet Jumalan muistamisen tiellä ovat anteeksiantamattomuuden erilaisia muotoja, eivätkä mitään muuta. Tämä ei ole koskaan selvää potilaalle ja vain harvoin selvää terapeutille. Maailma on valjastanut kaikki voimansa tätä yhtä tietoisuutta vastaan, sillä siinä piilee maailman loppuminen ja kaiken sen loppu, mitä maailma edustaa. Jumalatietoisuus ei kuitenkaan ole psykoterapian kohtuullinen tavoite. Se toteutuu, kun psykoterapia on täydellinen, sillä missä anteeksiantoa on, sinne totuuden täytyy tulla. Olisi todella epäoikeudenmukaista, jos usko Jumalaan olisi välttämätöntä psykoterapian onnistumiselle. Usko Jumalaan ei edes ole mikään mielekäs käsite, sillä Jumala voidaan ainoastaan tietää. Usko antaa ymmärtää, että epäusko on mahdollista, kun taas tieto Jumalasta ei tunne todellista vastakohtaa. Olla tuntematta Jumalaa tarkoittaa sitä, että tietoa ei ole, ja siihen kaikki anteeksi antamattomuus johtaa. Ja ilman tietoa ihmisellä voi olla vain usko. Erilaiset opetusvälineet vetoavat erilaisiin ihmisiin. Muutamilla uskonnon muodoilla ei ole mitään tekemistä Jumalan kanssa, eikä muutamilla psykoterapian muodoilla ole mitään tekemistä parantamisen kanssa. Jos oppilas ja opettaja kuitenkin liittyvät yhteen yhteisen päämäärän hyväksi, Jumala astuu heidän suhteeseensa, koska hänet kutsuttiin siihen. Samalla tavalla potilaan ja terapeutin välinen yhteinen päämäärä palauttaa Jumalan valta-asemaan, ensin Kristuksen näkökyvyn kautta ja sitten Jumalan itsensä muistamisen kautta. Psykoterapian prosessi tarkoittaa paluuta mielenterveyteen. Opettaja ja oppilas, terapeutti ja potilas, kaikki ovat mielenvikaisia, sillä muuten he eivät olisi täällä. Yhdessä he voivat löytää ulospääsytien, sillä kukaan ei löydä mielenterveyttä yksin. Jos parantaminen on kutsu Jumalalle astua valtakuntaansa, mitä väliä sillä on, miten kutsu kirjoitetaan? Olisiko paperilla väliä vai musteella tai kynällä? Vai kirjoittajako on se, joka kutsun esittää? Jumala tulee niiden luokse, jotka haluavat herättää henkiin hänen maailmansa, sillä he ovat löytäneet tavan kutsua häntä. Missä kaksi liittyy yhteen, siellä hänen täytyy olla. Heidän päämäärällään ei ole väliä, mutta onnistuakseen heidän täytyy olla siitä täysin yhtä mieltä. On mahdotonta pyrkiä samaan päämäärään, niin ettei Kristus sitä siunaisi. Sillä mikä on näkymätöntä hänen silmissään, on liian pirstoutunutta ollakseen mielekästä. Niin kuin todellinen uskonto parantaa, niin todellisen psykoterapiankin täytyy olla uskonnollista. Mutta kummatkin esiintyvät monessa eri muodossa, sillä kukaan hyvä opettaja ei käytä samaa lähestymistapaa jokaisen oppilaan kohdalla. Päinvastoin. Hän kuuntelee kärsivällisesti jokaista ja antaa hänen muodostaa oman opinto-ohjelmansa. Ei kuitenkaan opinto-ohjelman tavoitetta, vaan miten hän voisi parhaiten saavuttaa sen päämäärän, jonka ohjelma hänelle asettaa. Kenties opettaja ei ajattele Jumalan olevan osa opetusta. Kenties psykoterapeutti ei ymmärrä, että paraneminen tulee Jumalalta. He voivat onnistua siinä, missä monet, jotka uskovat löytäneensä Jumalan, tulevat epäonnistumaan. Mitä opettajan pitäisi tehdä varmistaakseen oppimisen? Mitä terapeutin pitäisi tehdä, jotta paraneminen tapahtuisi?
Ei muuta kuin yksi asia. Ja samaa pelastus vaatii jokaiselta. Jokaisella on oltava sama päämäärä jonkun toisen kanssa. Ja niin tehdessään hänen pitää olla täysin vailla muita intressejä. Vain tällä tavalla on mahdollista nousta ekon itselle asettamien ahtaiden rajojen yläpuolelle. Vain tällä tavalla voivat opettaja ja oppilas, terapeutti ja potilas, sinä ja minä, ottaa vastaan sovituksen ja oppia antamaan sen edelleen samalla tavoin kuin sen saimme. Yhteys toiseen ihmiseen on mahdotonta oltaessa yksin. Kukaan eristäytynyt ei voi ottaa vastaan Kristuksen näkökykyä. Sitä tarjotaan hänelle, mutta hän ei voi ojentaa kättään sitä vastaanottamaan. Seisahtukoon hän silloin ja tunnistakoon, että hänen veljellään on samat tarpeet kuin hänellä itsellään. Ja kohdatkoon hän sen jälkeen veljensä tarpeet ominaan. Ja käsittäköön, että niitä pidetään yhtenä ja samana, sillä sitä ne ovat. Mitä muuta uskonto on kuin apuväline, joka näyttää hänelle, että asia on niin? Ja mitä muuta psykoterapiaa on kuin juuri samantapainen apu? Juuri päämäärä tekee näistä prosesseista saman prosessin, sillä ne ovat yhtä päämäärän suhteen, joten niiden täytyy olla yhtä keinojen suhteen. Psykoterapeutin rooli. Psykoterapeutti on johtaja siinä mielessä, että hän kulkee hiukan matkaa potilaan edellä ja auttaa potilasta välttämään muutamia sudenkuoppia tien varrella, nähdessään ne ensimmäisenä. Ihanteellisimmillaan terapeutin pitäisi olla seuraaja, sillä yhden pitäisi kulkea hänen edellään ja näyttää hänelle valoa, jotta hän näkisi. Ilman tätä yhtä, kummatkin pelkästään kompuroivat sokeasti matkalla, ei minnekään. On tietenkin mahdotonta, että tämä yksi olisi kokonaan poissa, jos päämääränä on paraneminen. Kenties häntä ei kuitenkaan tunnisteta. Niinpä totuuden luokse vievää tietä ei ole valaisemassa kuin kulloisessakin tilanteessa hyväksyttävissä oleva pieni valo. Psykoterapeutin rajoitukset, kuin myös potilaan rajoitukset, rajoittavat paranemista. Prosessin tavoitteena onkin sen vuoksi nousta näiden rajoitusten yläpuolelle. Kumpikaan ei pysty siihen yksin, mutta kun he liittyvät yhteen, heille annetaan mahdollisuudet nousta kaikkien rajoitusten yläpuolelle. Silloin heidän onnistumisensa laajuus riippuu siitä, miten suuresti he ovat halukkaita käyttämään olemassa olevia mahdollisuuksiaan. Halukkuus voi alussa tulla kummalta tahansa, ja kun toinen osoittaa samaa halukkuutta, se kasvaa. Edistymisestä tulee päätöksestä riippuvainen asia. Se voi ylettyä melkein taivaaseen asti, tai olla menemättä sen pidemmäs kuin muutaman askeleen päähän helvetistä. On täysin mahdollista, että psykoterapia näennäisesti epäonnistuu. On jopa mahdollista, että lopputulos näyttää taantumiselta. Mutta lopulta sen on pakko onnistua jossain määrin. Yksi pyytää apua, toinen kuulee sen ja yrittää vastata avun muodossa. Tämä on pelastuksen kaava ja sen on pakko parantaa. Täydellisen parantumisen ainoana esteenä on erilliset tavoitteet. Yksi ainoa täysin ekoa vailla oleva terapeutti pystyy parantamaan maailman sanaakaan sanomatta, pelkästään olemalla olemassa. Kenenkään ei tarvitse nähdä häntä tai puhua hänen kanssaan tai edes tietää hänen olemassaolostaan. Pelkkä hänen läsnäolonsa riittää parantamaan. Ihanteellinen terapeutti on yhtä Kristuksen kanssa, mutta paraneminen on prosessi, ei fakta. Terapeutti ei voi edistyä ilman potilasta, eikä potilas ole valmis vastaanottamaan Kristusta, sillä muuten hän ei voisi olla sairas. Tavallaan ekoa vailla oleva psykoterapeutti on abstraktio,
joka esiintyy paranemisprosessin lopussa. Liian edistynyt uskoakseen sairauteen ja liian lähellä Jumalaa pitääkseen jalkansa maassa. Silloin hän voi auttaa sellaisten kautta, jotka ovat avun tarpeessa, sillä siten hän toteuttaa pelastukselle määrättyä suunnitelmaa. Psykoterapeutista tulee egoa vailla olevan terapeutin potilas, joka työskentelee muiden potilaiden kautta ilmaistessaan egoa vailla olevan terapeutin Kristuksen mieleltä saamia ajatuksia. Sairauden prosessi. Niin kuin kaikki terapia on psykoterapiaa, niin kaikki sairauskin on mielensairautta. Sairaus tarkoittaa Jumalanpojan arvostelemista ja tuomitsemista, ja se tapahtuu mielessä. Arvosteleminen ja tuomitseminen on päätös, joka tehdään yhä uudelleen ja joka kohdistuu luomakuntaan ja sen luojaan. Se on päätös havaita maailmankaikkeus sellaisena kuin sinä olit sen luonut. Se on päätös, jonka mukaan totuus voi valehdella ja että sen on oltava valhetta. Mitä muuta sairaus siis voisi olla kuin surun ja syyllisyyden ilmaus? Ja voisiko kukaan itkeä muuten kuin menetetyn viattomuutensa tähden? Kun Jumalan poika nähdään syyllisenä, sairaus on väistämätön seuraus. Sitä on pyydetty, joten se tulee tapahtumaan. Ja kaikki sairautta pyytäneet ovat silloin tuominneet itsensä etsimään parannuskeinoa, joka ei pysty auttamaan, koskapa he ovat panneet uskonsa sairauteen eivätkä pelastukseen. Ei voi olla olemassa mitään, mihin mielenmuutos ei voisi vaikuttaa. Sillä kaikki ulkoiset asiat ovat tehdyn päätöksen varjoja. Kun päätöstä muutetaan, miten sen varjo voisi jäädä muuttumatta? Sairaus ei voi olla muuta kuin syyllisyyden varjo, rujo ja ruma, koska mieli jäljittelee epämuotoisuutta. Jos epämuotoisuus nähdään todellisena, voisiko sen varjo olla muuta kuin epämuotoinen? Laskeutuminen alas helvettiin kulkee askel askeleelta väistämätöntä tietään sen jälkeen, kun ihminen on päättänyt synnin olevan totta. Silloin sairaus ja kuolema ja kurjuus vainoavat maata hellittämättöminä aaltoina, jotka joskus tulevat yhdessä ja joskus seuraavat toisiaan julmalla tavalla. Kuitenkin kaikki nämä asiat ovat harhoja, näyttivätpä ne miten todellisilta tahansa. Kukapa voisi uskoa niihin todettuaan tämän? Ja kukapa voisi olla niihin uskomatta ennen kuin käsittää tämän? Paraneminen on terapiaa, eli oikaisua, ja kaikki terapia on psykoterapiaa, jonka olemme jo kerran sanoneet ja jonka taas toistamme. Sairaiden parantaminen ei ole muuta kuin tämän asian tajuamisen luomista, tuomista heidän tietoisuuteensa. Parantaminen sanana on aivan aiheellisesti saanut huonon maineen, monen varteen otettavan maallisen terapeutin mielessä. Sillä yksikään heistä ei pysty parantamaan, eikä yksikään heistä ymmärrä parantamista. Pahimmillaan he tekevät vain kehosta todellisen omassa mielessään, ja niin tehtyään hakevat avukseen magiaa, jolla parantaisivat sairauden, joilla heidän mielensä ovat kehon varustaneet. Miten sellainen prosessi voisi parantaa? Se on naurettava alusta loppuun, mutta kerran alettuaan sen on loputtava samoin. Aivan kuin Jumala olisi paholainen ja hänen täytyisi löytyä pahuudesta. Miten sellaisessa voisi olla rakkautta? Ja miten sairaus voisi parantaa? Eivätkö nämä kaksi olekin yksi ja sama kysymys? Parhaimmillaan parantajat, vaikka tämän sanan käyttö saattaa olla kyseenalaista tässä yhteydessä, saattavat huomata, että mieli toimii sairauden alkulähteenä. Mutta heidän erehdyksensä ilmenee uskona, jonka mukaan mieli voi itse
parantaa itsensä. Tällä on jonkinlaista ansiota maailmassa, jossa erehdyksen eri asteita pidetään mielekkäänä käsitteenä. Tällaisten parantajien erilaiset parannuskeinot jäävät pakostakin tilapäisiksi. Tai toinen sairaus astuu entisen tilalle, sillä kuolemaa ei ole voitettu ennen kuin rakkauden merkitys ymmärretään. Ja miten kukaan voisi ymmärtää sen ilman Jumalan sanaa, jonka hän on antanut Pyhälle Hengelle lahjanaan sinulle? Olipa sairaus mikä tahansa, sen voidaan määritellä olevan seurausta näkökannasta, jonka mukaan itse on heikko, haavoittuva, paha ja vaarojen uhkaama, ja siten jatkuvan puolustuksen tarpeessa. Mutta jos itse olisi sellainen, sen puolustaminen olisi mahdotonta. Sen vuoksi etsittyjen puolustuskeinojen täytyy olla maagisia. Niiden täytyy voittaa kaikki rajoitukset, joita itsellä havaitaan olevan, ja samalla niiden täytyy tehdä uusi minäkuva, johon vanha ei voi palata. Lyhyesti sanottuna erehdys hyväksytään todellisena, ja sitä käsitellään harhojen avulla. Kun totuus tuodaan harhojen luokse, totuudesta tulee uhka, ja sitä pidetään pahana. Rakkaudesta tulee pelätty, koska todellisuus on rakkautta. Näin ympyrä sulkeutuu pelastuksen hyökkäyksiä vastaan. Tämän vuoksi sairaus on erehdys, joka tarvitsee oikaisua. Ja niin kuin olemme jo aikaisemmin korostaneet, oikaisua ei voida saavuttaa siten, että ensin todetaan erehdys oikeelliseksi ja sitten ollaan siitä välittämättä. Jos sairaus on todellinen, siitä ei todellisuudessa voida olla välittämättä, sillä olla välittämättä totuudesta on mielenvikaisuutta. Se kuitenkin on magian tarkoitus, tehdä harhoista totta valheellisen havainnoinnin kautta. Se ei voi parantaa, sillä se on vastoin totuutta. Kenties sairauden tilalle astuu joksikin aikaa terveyden harha, mutta ei pitkäksi aikaa. Harhat eivät voi pitkään kätkeä pelkoa, sillä se on osa niitä. Pelko tulee pakenemaan ja ilmestymään toisessa muodossa, koska se on kaikkien harhojen alkulähde. Sairaus on mielenvikaisuutta, koska kaikki sairaus on mielensairautta, eikä siinä ole asteeroja. Yksi sairauden totena pitämisen harhoista on usko, jonka mukaan sairauden vaikeusasteet vaihtelevat. Että sairauden uhan aste vaihtelee sen ilmenemismuodon mukaan. Siinä piilee kaikkien erehdysten perusta, sillä ne eivät ole mitään muuta kuin yrityksiä saada aikaan kompromissi näkemällä helvetistä vain pieni osa. Tämä on Jumalalle niin vierasta pilkkaa, että sen täytyy olla ikuisesti käsittämätöntä. Mutta mielenvikaiset uskovat siihen, koska he ovat mielenvikaisia. Hullu puolustaa omia harhojaan, koska niissä hän näkee oman pelastuksensa. Siitä johtuen hän tulee hyökkäämään kenen tahansa kimppuun, joka yrittää pelastaa hänet hänen harhoistaan, koska hullu uskoo, että tuo toinen hyökkää häntä vastaan. Tämä omituinen hyökkäyspuolustuskierre on yksi vaikeimpia ongelmia, jonka kanssa psykoterapeutti väistämättä joutuu työskentelemään. Se on itse asiassa hänen keskeinen tehtävänsä, psykoterapian ydin. Potilas näkee psykoterapeutin henkilönä, joka hyökkää hänen kallisarvoisinta omaisuuttaan, hänen omakuvaansa vastaan. Ja koska tästä kuvasta on tullut potilaan turva sellaisena kuin hän sen havaitsee, hän ei voi muuta kuin nähdä terapeutin todellisena vaaran lähteenä, jota vastaan pitää hyökätä ja joka pitää jopa tappaa. Psykoterapeutilla on siis valtava vastuu. Hänen on kohdattava hyökkäys ilman vastahyökkäystä ja sen vuoksi ilman puolustuskeinoja. Hänen tehtävänään on osoittaa, että puolustuskeinoja ei tarvita. Että puolustautumattomuus on voimaa. Sen on oltava hänen opetuksensa sisältö,
jos hän opettaa sitä, että mielenterveys on turvallista. Liian voimakkaasti ei voida korostaa sitä, että mielenvikaiset luulevat mielenterveyden olevan uhka. Tämä on luonnollista seurausta perisynnistä, uskosta, jonka mukaan syyllisyys on todellista ja täysin oikeutettua. Sen vuoksi psykoterapeutin tehtävänä on opettaa, että ollessaan epätodellista, syyllisyys ei ole oikeutettua. Eikä se myöskään ole turvallista, joten sen täytyy olla epähaluttavaa yhtä hyvin kuin epätodellista. Kaiken terapian ainoana päämääränä on oppia, miten pelastus saavutetaan. Paraneminen tapahtuu, kun mielestä poistetaan sen niin raskaana kantama syyllisyyden mielenvikainen taakka. Keho ei parane. Se yksinkertaisesti huomataan siksi, mitä se on. Kun se nähdään oikealla tavalla, sen tarkoitus voidaan ymmärtää. Mitä tarvetta silloin olisi sairauteen? Kun tämä ainoa vaihdos tehdään, kaikki muu seuraa sitä. Mihinkään monimutkaiseen muutokseen ei ole tarvetta. Mihinkään pitkiin analysointeihin ja uuvuttaviin keskusteluihin tai pyrkimyksiin ei ole tarvetta. Totuus on yksinkertainen, koska se on sama kaikille. Parantamisen prosessi. Vaikka totuus on yksinkertainen, sitä on kuitenkin opetettava niille, jotka ovat jo eksyneet monimutkaisuuden loputtomiin sokkeloihin. Se on suuri harha. Sen manavedessä seuraa väistämätön usko, jonka mukaan ollakseen turvassa on kontrolloitava tuntematonta. Tämä outo uskomus perustuu tiettyihin vaiheisiin, jotka eivät koskaan ulotu tietoisuuteen saakka. Ensin sen käynnistää uskomus, jonka mukaan on olemassa voimia, jotka täytyy voittaa voidakseen ollenkaan pysyä elossa. Sitten näyttää siltä, kun näitä voimia voisi pitää kurissa ainoastaan pitämällä yllä mahtipontista tunnetta itsestä, joka pimittää sen, mitä todella tunnetaan, ja pyrkii kohottamaan harhat valoon. Muistakaamme, että ne, jotka tulevat luoksemme apua saamaan, ovat tavattoman peloissaan. Minkä he uskovat voivan auttaa, voi ainoastaan vahingoittaa. Minkä he uskovat vahingoittavan, on ainoa asia, joka voi auttaa. Edistyminen on mahdotonta, ellei potilasta pystytä vakuuttamaan siitä, että hänen pitää muuttaa toisenlaiseksi kieroutunut tapansa katsella maailmaa. Kieroutunut tapa nähdä itsensä. Totuus on yksinkertainen. Sitä pitää kuitenkin opettaa niille, jotka luulevat, että se tulee olemaan heille vaaraksi. Sitä täytyy opettaa niille, jotka tulevat hyökkäämään, koska luulevat olevansa vaaralle alttiina, ja niille, jotka ennen kaikkea tarvitsevat puolustautumattomuuden läksyä osoittamaan heille, mitä voima on. Jos tämä olisi ihanteellinen maailma, ihanteellista terapiaakin saattaisi kenties olla olemassa. Se olisi kuitenkin tarpeetonta ihanteellisessa tilassa. Puhumme ihanteellisesta opetuksesta maailmassa, jossa täydellinen psykoterapeutti on vasta keksimättömän ajatuksen pilkahdus. Mutta puhumme vielä siitä, mitä kuitenkin voidaan tehdä mielenvikaisten auttamiseksi sen puitteissa, mitä voidaan tehdä. Niin kauan kuin he ovat sairaita, heitä voidaan ja täytyy voida auttaa. Muuta psykoterapialta ei vaadita, eikä ole psykoterapeutin arvoista tehdä vähempää kuin kaikkensa sen eteen. Sillä Jumala itse on antanut hänelle pyhän veljensä pelastaakseen maailmalta. Pelastajakseen maailmalta. Parantaminen on pyhää. Mikään tässä maailmassa ei ole pyhempää kuin auttaa sellaista ihmistä, joka apua pyytää. Ja tässä yrityksessä kaksi ihmistä tulee hyvin lähelle Jumalaa. Olipa yritys miten rajoittunut ja puuttuipa siitä miten paljon vilpittömyyttä tahansa.
missä kaksi on liittynyt yhteen parantamisen tarkoituksessa. Siellä Jumala on. Ja hän on taannut, että hän kuulee ja vastaa heille totuudessa. He voivat olla varmoja siitä, että parantaminen on prosessi, jota hän haluaa ohjaa, jota hän ohjaa, koska se on hänen tahtonsa mukaista. Meillä on hänen sanansa meitä ohjaamassa, kun yritämme auttaa veljiämme. Älkäämme unohtako, että yksinämme olemme avuttomia, vaan tukeutukaamme voimaan, joka on meidän rajallisen opetus- ja oppimiskykymme yläpuolella. Apua etsivä veli saattaa tuoda meille lahjoja, jotka ylittävät kaiken, mistä ikinä voi tuneksia. Hän tarjoaa meille pelastusta, sillä hän tulee luoksemme Kristuksena ja pelastajana. Hän pyytää sitä, mitä Jumala pyytää hänen kauttaan. Ja minkä me teemme hänelle, siitä tulee meidän lahjamme Jumalalle. Jumala ei voi muuta kuin vastata pyhän poikansa pyhitettyyn avunhuutoon hänen näennäisessä ahdingossaan. Hän tarvitsee kuitenkin äänen, jonka kautta puhua pyhää sanansa. Käden, jolla tarttua hänen poikaansa ja koskettaa hänen sydäntään. Miten kukaan voisi jäädä parantumatta, jos prosessi on tämän kaltainen? Tämä pyhä vuorovaikutus on Jumalan itsensä suunnitelma, jonka kautta hänen poikansa pelastuu. Sillä silloin kaksi on liittynyt yhteen, ja silloin Jumala pitää lupauksensa. Potilaalle ja terapeutille asetetut rajoitukset eivät merkitse mitään, sillä parantuminen on alkanut. Heidän isänsä tulee lopettamaan sen, minkä he ovat alkaneet, sillä muuta hän ei ole koskaan pyytänyt kuin kaikkein vähäisintä halukkuutta, kaikkein pienintä edistymistä, kaikkein mitättömintä nimensä kuiskaamista. Avun pyytäminen, esiintyipä se missä muodossa tahansa, ei ole muuta kuin hänen puolensa huutamista. Ja hän lähettää vastauksensa sen terapeutin kautta, joka parhaiten pystyy palvelemaan hänen poikaansa kaikissa tämän sen hetkisissä tarpeissa. Vastaus on ei kenties näytä lahjalta, joka tulee taivaasta. Se voi jopa näyttää tilanteen pahenemiselta eikä avulta. Älkäämme kuitenkaan arvostelko lopputulosta. Jossakin Jumalan lahjat pakostakin vastaanotetaan. Ajan mittaan mikään ponnistelu ei ole turhaa. Meiltä ei pyydetä täydellisyyttä yrittäessämme parantaa. Olemme väärässä jo silloin, kun luulemme, että parantamiseen on tarvetta. Ja totuus tulee meille ainoastaan sellaisen henkilön kautta, joka näyttää näkevän samaa unta sairaudesta. Auttakaamme häntä antamaan anteeksi kaikki ne rikkomukset, joista hän syyttä tuomitsee itsensä. Hänen parantumisensa merkitsee omaa parantumistamme. Ja kun näemme hänen synnittömyytensä loisteen tunkeutuvan Jumalaa poikaa peittävän syyllisyyden hunnun läpi, tulemme näkemään hänessä Kristuksen kasvot ja ymmärtämään, että ne eivät ole muuta kuin omat kasvomme. Seiskäämme hiljaa Jumalan tahdon edessä ja tehkäämme, mitä se on määrännyt meidän tehtäväksemme. On olemassa vain yksi tie, jota pitkin pääsemme sinne, missä kaikki unet alkavat. Ja juuri siellä laskemme ne maahan, jotta pääsisimme sieltä pois ikuiseen rauhaan. Kuule, miten veljesi huutaa sinua avukseen ja vastaa hänelle. Se, jolle vastasit, tulee olemaan Jumala, sillä häntä sinä kutsuit. Ei ole muuta tapaa kuulla hänen ääntänsä. Ei ole muuta tapaa etsiä hänen poikaansa. Ei ole muuta tapaa löytää oma itsesi. Parantaminen on pyhää, sillä Jumalan poika palaa taivaaseen parantumisen lempeän syleilyn kautta. Sillä parantuminen kertoo hänelle Jumalan puolesta puhuvan äänen kautta, että kaikki hänen syntinsä on hänelle anteeksi annettu. Parantamisen määritelmä.
Psykoterapian prosessi voidaan siis yksinkertaisesti määritellä anteeksi antamiseksi, sillä parantaminen ei voi olla mitään muuta. Ne, jotka eivät ole antaneet anteeksi, ovat sairaita, koska he uskovat, että heille ei ole annettu anteeksi. Syyllisyydessä riippuminen, siitä itsepintaisesti kiinni pitäminen, sen suojeleminen, sen rakastava huolenpito ja sen valpas puolustaminen ovat kaikki pelkästään julmaa kieltäytymistä antamasta anteeksi. Tänne Jumalalla ei ole asiaa, sairaat todistavat yhä uudelleen, surressaan menetyksiään ja silti iloitessaan niistä. Paraneminen tapahtuu, kun potilas alkaa kuulla veisaamansa valitusvirren ja asettaa sen kyseenalaiseksi. Ennen kuulemista hän ei voi ymmärtää, että hän itse on veisaaja, joka veisaa sitä itselleen. Sen kuuleminen on ensimmäinen askel paranemisessa. Sen kyseenalaistamiseksi asettamisesta on siis tultava se, minkä hän valitsee tehtäväkseen. On olemassa taipumus, ja hyvin voimakas taipumus, kuulla tämä kuolemasta kertova valitusvirsi vain hetken ajan ja sitten heittää se mielestään sitä korjaamatta. Tällaiset ohikiitävät tietoisuuden hetket edustavat niitä monia mahdollisuuksia, joita meille annetaan, jotta kirjaimellisesti voisimme vaihtaa virttä. Paranemisen ääni voidaan kuulla sen sijasta, mutta halukkuuden tämän tuomitsevuuden laulun totuuden kyseenalaistamiseksi on tultava ensin. Ihmisen omakuvaan erottamiseksi kudotut omituiset vääristymät, omakuvaan, joka sekin on vain näennäisluomus, saavat tämän laulun ruman äänen kuulostamaan todella kauniilta. Kova äänisten ja epäsointuisten rääkäisyjen tilalla kuullaankin universumin rytmi tai enkelten suloäänet ja niiden lisäksi paljon muuta. Korva tulkitsee, se ei kuule. Silmä toistaa, se ei näe. Niiden tehtävänä on tehdä miellyttäväksi se, mikä on kutsuttu esiin, olipa se miten epämiellyttävää tahansa. Ne toimivat mielenpäätöksen toteuttajina, toistavat sen haluja ja kääntävät ne hyväksyttäviin ja miellyttäviin muotoihin. Toisinaan muodon takana oleva ajatus murtautuu esiin, mutta vain hyvin lyhyeksi aikaa, jolloin mieli alkaa pelätä ja epäillä terveyttään. Se ei kuitenkaan salli orjiensa muuttaa näkemäänsä muotoa tai kuulemaansa ääntä. Ne ovat sen lääkkeitä, sen turvatoimenpiteitä mielenvikaisuutta vastaan. Näillä aistien antamilla todisteilla on vain yksi tarkoitus. Tehdä hyökkäys oikeutetuksi ja sen avulla olla tunnistamatta anteeksi antamattomuutta siksi, mitä se on. Nähtynä ilman valepukuaan se olisi sietämätöntä. Se ei voisi pysyä, jos sitä ei puolustettaisi. Juuri tämän kaltaisessa tilassa vaalitaan kaikki näistä sairautta, asian todellista laitaa huomaamatta. Sillä jos anteeksi antamattomuutta ei huomata, sen esiintymismuotoa pidetään jonakin muuna asiana. Ja nyt tuo jokin muu näyttää olevan se, mikä kauhistuttaa. Mutta tuota jotain muuta ei voida parantaa. Se ei ole sairas eikä se tarvitse lääkettä. Parantamisponnistelujen keskittäminen siihen on hukkaan heitettyä. Miten kukaan voisi parantaa sen, mikä ei voi olla sairasta, ja tehdä siitä terveen? Sairaus esiintyy monessa muodossa, niin kuin anteeksi antamattomuuskin. Kummankin muodot vain jäljittelevät toisiaan, sillä ne ovat samaa harhaa. Ne ovat niin lähellä toisiaan, että tulkittaessa huolellisesti tietyn sairauden esiintymismuotoa se osoittaa aivan selvästi edustamaansa anteeksi antamattomuuden muotoon. Tämän huomaaminen ei kuitenkaan saa aikaan parannusta. Tervehtyminen saavutetaan ainoastaan huomaamalla,
että vain anteeksianto parantaa anteeksiantamattomuuden. Ja vain anteeksiantamattomuus on kaikkien sairauksien alkusyy. Tämän huomaaminen on psykoterapian lopullinen päämäärä. Miten se saavutetaan? Terapeutti näkee potilaassa kaiken, mitä hän ei ole antanut anteeksi itselleen, jolloin hänelle annetaan uusi mahdollisuus tarkastella sitä, ottaa se uudelleen arvioitavaksi ja antaa se anteeksi. Kun näin tapahtuu, hän näkee syntiensä häipyneen menneisyyteen, joka ei enää ole täällä. Mutta ennen kuin hän näin näkee, hän pakostakin ajattelee, että paha ahdistaa häntä täällä ja nyt. Potilas toimii valkokankaana, jolle terapeutti projisoi syntinsä, jolloin hän pystyy antamaan niiden häipyä. Mutta jos hän jättää näkönsä valkokankaalle yhdenkään synnin, hänen tervehtymisensä on osittaista eikä varmaa. Kukaan ei parane yksin. Juuri tätä riemukasta laulua pelastus laulaa kaikille, jotka kuulevat sen äänen. Kukaan itseään terapeuttina pitävä ei voi muistaa tätä väitettä liian usein. Hän ei voi nähdä potilaitaan muina kuin anteeksiannon tuojina, sillä juuri he tulevat osoittamaan synnittömyytensä niille silmille, jotka yhä uskovat, että jossain olisi syntiä nähtävänä. Synnittömyyden todisteet näkeminen potilaassa ja sen hyväksyminen terapeutin taholta voi kuitenkin tarjota molemmille mielille liiton, jossa kummatkin kohtaavat ja liittyvät toisiinsa ja ovat yhtä. Ihanteellinen potilas-terapeuttisuhde. Kuka siis on terapeutti ja kuka potilas? Loppujen lopuksi kummatkin ovat molempia. Sen täytyy parantaa, joka itse on parantumisen tarpeessa. Lääkäri, paranna itsesi. Kuka muu pitäisi parantaa? Ja kuka muu tarvitsisi parantumista? Jokainen terapeutin luokse tuleva potilas tarjoaa terapeutille tilaisuuden parantaa itsensä. Sen vuoksi potilas on hänen terapeuttinsa. Ja jokaisen terapeutin on opittava parantaminen jokaiselta potilaalta, joka hänen luokseen tulee. Terapeutista tulee siis hänen potilaansa. Jumala ei tiedä, että hänestä olisi erottu. Hän ei tiedä muusta kuin, että hänellä on yksi poika. Hänen tietonsa heijastuu ihanteellisessa potilasterapeuttisuhteessa. Jumala tulee sen luokse, joka häntä kutsuu, ja hänessä hän tunnistaa itsensä. Opettaja ja terapeutti, mieti huolellisesti, kenen puolesta rukoilet ja kuka on parantamisen tarpeessa. Sillä terapia on rukousta ja parantuminen on sen päämäärä ja lopputulos. Mitä muuta rukous olisi kuin mielten yhteen liittymistä suhteeseen, johon Kristus voi astua? Se on hänen kotinsa, johon psykoterapia häntä kutsuu. Mitä oireiden parantaminen hyödyttäisi, kun toinen oire aina odottaa valintaansa? Mutta kun Kristus astuu suhteeseen, voisiko olla muuta mahdollisuutta kuin antaa hänen jäädä sinne? Enempään ei ole tarvetta, sillä siinä on kaikki. Siinä on parantuminen ja onni ja rauha. Tällaiset ovat ihanteellisen potilasterapeuttisuhteen oireet, jotka korvaavat ne oireet, joihin potilas tuli pyytämään apua. Tällaisessa suhteessa tapahtuu itse asiassa se, että terapeutti kertoo sydämessään, että kaikki potilaan synnit on annettu hänelle anteeksi ja terapeutin omat synnit sen mukana. Mitä eroa voisi olla parantamisen ja anteeksiannon välillä? Vain Kristus antaa anteeksi, koska hän tietää olevansa synnitön. Hänen näkökykynsä parantaa havaintokyvyn. Ja sairaus häviää, eikä se palaa uudelleen, koska sen syy on poistettu. Tämä tarvitsee kuitenkin apua erittäin kehittyneeltä terapeutilta,
joka pystyy liittymään potilaan kanssa pyhään ihmissuhteeseen, jossa kaikki Jumala-eron tuntemukset vihdoin voitetaan. Vain yksi asia on tarpeen, jotta tämä voisi tapahtua. Terapeutti ei millään tavalla saa sekoittaa itseään Jumalaan. Kaikki parantumattomat parantajat tekevät tämän periaatteellisen sekaannuksen tavalla tai toisella, koska he pakostakin pitävät itseään omina luomuksinaan, eikä Jumalan luomuksina. Tämä sekaannus on harvoin, jos koskaan tietoisuudessa, sillä muuten parantumattomasta parantajasta tulisi välittömästi Jumalan opettaja, joka omistaisi elämänsä todellisen parantamisen tarkoitukseen. Ennen tämän pisteen saavuttamista hän luuli olevansa vastuussa terapeuttisesta prosessista ja sen vuoksi vastuussa sen lopputuloksesta. Hänen potilaansa erehdyksestä tuli sen vuoksi hänen omia epäonnistumisiaan ja syyllisyydestä tuli musta ja vahva peite esteeksi sille, minkä pitäisi olla Kristuksen pyhyys. Syyllisyys on väistämätöntä niissä, jotka käyttävät omaa arvostelukykyään päätöksiään tehdessään. Syyllisyys on mahdotonta niissä, joiden kautta Pyhä Henki puhuu. Syyllisyyden poistaminen on terapian todellinen tavoite ja itsestään selvä tavoite anteeksiannolle. Tässä yhteydessä voidaan selvästi havaita niiden välinen ykseys. Mutta miten sellainen ihminen voisi kokea syyllisyyden loppumisen, joka ollessaan veljensä oppaana kokee olevansa hänestä vastuussa? Tällainen tehtävä edellyttää tietoa, jota kenelläkään täällä olevalla ei voi olla. Varmuutta menneisyydestä, nykyisyydestä ja tulevaisuudesta ja kaikista niissä mahdollisesti tapahtuneista seurauksista. Vain tällaisesta kaikki tietävästä näkökulmasta voisi tuollainen rooli olla mahdollinen. Mikään havainto ei kuitenkaan ole kaikki tietävä, eikä yksi mitätön itse vastaan koko universumi voi kuvitella omaavansa tällaista viisautta muuten kuin hulluuden yhteydessä. Onkin selvää, että monet terapeutit ovat hulluja. Yksikään parantumaton parantaja ei voi olla mieleltään täysin terve. On kuitenkin yhtä mielenvikaista olla hyväksymättä Jumalan antamaa tehtävää kuin keksiä tehtävä, jota hän ei antanut. Kehittynyt terapeutti ei millään tavalla voi epäillä itsessään olevaa voimaa, eikä voiman alkulähdettä. Hän ymmärtää, että kaikki valta maan päällä ja taivaassa kuuluu hänelle, koska hän on, mikä hän on. Ja sellainen hän on luojansa vuoksi. Luojan, jonka rakkaus on hänessä ja joka ei voi epäonnistua. Ajattelepa, mitä tämä merkitsee. Terapeutilla on Jumalan itsensä lahjat annettavanaan muille. Hänen potilaansa ovat Jumalan pyhimyksiä, jotka kutsuvat terapeutin pyhyyttä tehdäkseen siitä omansa. Ja hänen antaessaan sen heille, he näkevät Kristuksen loistavat kasvot niiden katsoessa takaisin heihin. Luullessaan olevansa Jumala, mielenvikaiset eivät pelkää tarjota heikkoutta Jumalan pojalle. Mutta sitä, mitä he siitä johtuen hänessä näkevät, he todellakin pelkäävät. Parantumaton parantaja ei voi muuta kuin pelätä potilaitaan ja epäillä heitä heissä näkemästään petoksesta. Hän yrittää parantaa, ja ajoittain jopa onnistuukin siinä. Mutta hän ei tule onnistumaan kuin jossain määrin ja lyhyen ajan. Hän ei näe Kristusta luokseen tulevassa potilaassa. Millaisen vastauksen hän voi antaa ihmiselle, joka näyttää vieraalta? On totuuden vastainen ja vähäinen viisaudeltaan. Vailla Jumalaa, joka hänellä on täytynyt antaa. Nyt hänessä oleva Jumala. Näe hänessä oleva Jumala, sillä se mitä näet, tulee olemaan vastauksesi. Mietipä, mitä kahden veljen yhteenliittyminen todella merkitsee, ja unohda sen jälkeen maailma ja kaikki sen pienet voitonjuhlat ja kuoleman unet. Mikä on samaa, on yhtä,
eikä silloin voida enää muistaa mitään syyllisyyden maailmasta. Huoneesta tulee temppeli ja kadusta tähtien virta, joka helposti pyyhkäisee pois kaikki sairaat unet. Parantaminen on suoritettu loppuun, sillä täydellinen ei parantamista tarvitse. Ja mitäpä silloin olisi anteeksi annettavaa, kun syntiä ei enää ole. Terapeutti, ole kiitollinen siitä, että pystyt näkemään tällaisia asioita, jos vain ymmärrät, mikä oikein roolisi on. Mutta jos epäonnistut sitä ymmärtämään, olet kieltänyt, että Jumala on sinut luonut, etkä tule tietämään, että olet hänen poikansa. Kuka silloin on veljesi? Kuka olisi se pyhimys, joka voisi tulla viemään sinut kotiin kanssaan? Olet eksynyt tieltä. Voisitko silloin olettaa näkeväsi veljessäsi vastauksen, jota olet kieltäytynyt antamasta hänelle? Paranna, niin olet parannettu. Ei ole mahdollista valita muuta tietä, joka koskaan voisi johtaa rauhaan. Voi päästä sisään potilaasi, sillä Jumala on hänet lähettänyt luoksesi. Eikö hänen pyhyytensä riitä herättämään sinussa hänen muistamistaan? Psykoterapia käytännössä. Potilaiden valinta. Jokainen luoksesi lähetetty ihminen on potilaasi. Se ei tarkoita sitä, että sinä valitset hänet, tai että sinä valitset, millainen hoitotoimenpide on sopiva. Mutta sitä se toki tarkoittaa, että kukaan ei tule luoksesi erehdyksissä. Jumalan suunnitelmassa ei ole erehdyksiä. Olisi kuitenkin erehdys luulla, että sinä tiedät, mitä jokaiselle tulijalle tulisi tarjota. Sinun tehtävänäsi ei ole päättää siitä. Sinulla on taipumus olettaa, että sinulta pyydetään jatkuvasti uhrauksia niiden puolesta, jotka tulevat. Se voi tuskin pitää paikkaansa. Uhrauksen pyytäminen itseltäsi merkitsee uhrauksen vaatimista Jumalalta, eikä hän tunne uhrauksia. Miten kukaan voisi pyytää täydellisyydeltä, että hän olisi epätäydellinen? Kuka siis päättää, mitä kukin veli tarvitsee? Varmastikaan et sinä, joka et vielä huomaa, kuka pyytäjä on. Mutta hänessä on jotakin, joka kertoo sen sinulle, jos kuuntelet. Ja siinä piileekin vastauksesi. Kuuntele. Älä vaadi. Älä päätä, älä uhraudu, kuuntele. Se, mitä kuulet, on totta. Lähettäisikö Jumala poikansa luoksesi olematta varma siitä, että tunnistat hänen tarpeensa? Ajattele, mitä Jumala sanoo sinulle. Hän tarvitsee ääntäsi puhumaan puolestaan. Voisiko mikään olla pyhempää? Ja voisitko saada suuremman lahjan? Valitsisitko mieluummin, kuka olisi Jumala? Vai kuulisitko hänen äänensä, joka on sinussa oleva Jumala? Potilaittesi ei tarvitse olla fyysisesti läsnä, jotta voisit palvella heitä Jumalan nimessä. Sitä voi olla vaikeata muistaa, mutta Jumala ei tahdo, että hänen sinulle antamansa lahjat rajoitetaan niihin harvoihin, jotka todella näet. Voit nähdä muitakin, sillä näkeminen ei rajoitu kehon silmiin. Jotkut eivät tarvitse sinun fyysistä läsnäoloasi. He tarvitsevat sinua yhtä paljon ja kenties enemmänkin, sinä hetkenä kun heidät lähetetään. Tulet tunnistamaan heidät millä tavalla tahansa, mistä voi olla teille molemmille eniten apua. Sillä ei ole väliä, millä tavalla he tulevat. Heidät lähetetään siinä muodossa, joka on eniten avuksi, nimenä, ajatuksena, kuvana, ideana tai kenties vain tunteena, jonka mukaan joku täytyisi tavoittaa jossakin. Yhteenliittyminen on Pyhän Hengen käsissä.
Se ei voi olla tapahtumatta. Pyhä terapeutti, kehittynyt Jumalan opettaja, ei koskaan unohda yhtä asiaa. Hän ei tehnyt pelastuksen oppisuunnitelmaa eikä päättänyt omaa osaansa siinä. Hän ymmärtää, että hänen osansa on välttämätön kokonaisuudelle ja että sen kautta hän tunnistaa kokonaisuuden täytettyään oman osansa. Sillä välin hänen täytyy oppia ja hänen potilaansa ovat niitä, jotka hänelle on lähetetty hänen oppimistaan varten. Miten hän voisi olla muuta kuin kiitollinen heistä ja heille? He tulevat Jumala mukanaan. Voisiko hän kieltäytyä tästä lahjasta, saadakseen pelkkää katinkultaa? Tai sulkisiko hän oven maailman pelastajalta, päästäkseen sisälle haamun? Älköön hän kavaltako Jumalan poikaa. Se, joka häntä kutsuu, on kaukana hänen ymmärryksensä yläpuolella. Eikö hän kuitenkin iloitsisi, voidessaan vastata, kun ainoastaan siten hänen on mahdollista kuulla kutsu ja ymmärtää, että se on tarkoitettu hänelle. Voiko psykoterapia olla ammatti? Ankarasti ottaen vastaus on kielteinen. Miten erityinen ammatti voisi olla sellainen, johon jokainen ottaisi osaa? Ja miten voitaisiin asettaa minkäänlaisia rajoja sellaiselle vuorovaikutukselle, jossa jokainen on sekä potilas että terapeutti kaikissa niissä ihmissuhteissa, joita he solmivat keskenään? Käytännössä voidaan silti sanoa, että on olemassa niitä, jotka pääsääntöisesti omistautuvat parantamiselle jossakin muodossa, pitäen sitä pääasiallisena tehtävänään. Ja juuri heidän puolensa ihmiset joukottain kääntyvät apua saadakseen. Se itse asiassa merkitsee terapian harjoittamista. Sen vuoksi he ovat virallisesti auttajia. He ovat antautuneet hoitamaan tietynlaisia tarpeita ammateissaan, vaikka niiden ulkopuolella he saattavat olla paljon tehokkaampia opettajia. Tällaiset ihmiset eivät tietenkään tarvitse mitään erityisiä sääntöjä, mutta heitä voidaan kutsua käyttämään erityisiä parantamiseen liittyviä yleisten sääntöjen sovelluksia. Ammattimainen terapeutti on ensinnäkin erinomaisessa asemassa osoittamaan, että parantamisen vaikeusasteessa ei ole eroja. Osoittaakseen sen hän kuitenkin tarvitsee erityistä harjoitusta, koska opetusohjelma, jonka kautta hänestä tuli terapeutti, opetti hänelle parantamisen periaatteista vain vähän, itse asiassa tuskin mitään. Itse asiassa se luultavasti opetti hänelle, miten parantumisesta tulee mahdotonta. Useimmat maailman opetuksista seuraavat arvostelun ja tuomitsemisen opetusohjelmaa, jonka tarkoituksena on tehdä terapeutista tuomari. Mutta sitäkin pyhä henki voi käyttää, ja tuleekin käyttämään, kun hänelle esitetään miten mitätön kutsu tahansa. Parantumaton parantaja saattaa olla röyhkeä, itsekäs, välinpitämätön ja itse asiassa epärehellinen. Saattaa olla, että parantuminen ei edes kiinnosta häntä tai ole hänen tärkein tavoitteensa. Jotakin hänelle kuitenkin tapahtui, olipa se miten vähäistä tahansa. Silloin kun hän päätti olla parantaja. Olipa hänen valitsemansa suunta miten väärä tahansa. Tuo jokin riittää. Ennemmin tai myöhemmin tuo jokin nousee ja kasvaa. Joku potilas koskettaa hänen sydäntään. Ja terapeutti pyytää häneltä hiljaisesti apua. Hän on löytänyt itselleen terapeutin. Hän on pyytänyt pyhää henkeä astumaan tuohon ihmissuhteeseen ja parantamaan sen. Hän on ottanut pelastuksen vastaan itselleen. Jumalan sanotaan katsoneen kaikkea luomaansa ja julistaneen sen hyväksi. Ei niin, vaan hän julisti sen täydelliseksi, mitä se olikin. Ja koska hänen luomuksensa eivät muutu, vaan kestävät ikuisesti,
niin ne ovat täydellisiä nytkin. Täydellistä terapeuttia ja täydellistä potilasta ei kuitenkaan edes voi olla olemassa. Kummankin on täytynyt kieltää täydellisyytensä, koska jopa sekin, että he tarvitsevat toisiaan, antaa ymmärtää, että he tuntevat itsensä puutteellisiksi. Kahdenkeskinen ihmissuhde ei ole yksi suhde. Kuitenkin se on keino palata Jumalan luokse. Tapa, jonka Jumala valitsi poikansa paluulle. Näin omituiseen uneen täytyy tulla omituinen oikaisu, sillä ainoastaan se voi olla heräämisen kutsu. Mitäpä muuta terapian pitäisikään olla? Herää ja iloitse, sillä kaikki syntisi on sinulle anteeksi annettu. Muuta sanomaa kenenkään kahden ihmisen ei koskaan tarvitse antaa toisilleen. Jotakin hyvää täytyy seurata jokaisesta potilaan ja terapeutin kohtaamisesta. Ja se hyvä on talletettu molemmille sitä päivää varten, jolloin he pystyvät huomaamaan, että juuri se oli todellista heidän suhteessaan. Sinä hetkenä tuo hyvä palautetaan heille Pyhän Hengen siunaamana lahjana heidän luojaltaan, merkkinä hänen rakkaudestaan. Sillä terapiasuhteesta täytyy tulla isän ja pojan suhteen kaltainen. Muuta suhdetta ei ole, sillä mitään muuta ei ole. Tämän maailman terapeutit eivät odota tällaista lopputulosta. Ja monet heidän potilaistaan eivät pystyisi vastaanottamaan apua heiltä, jos he sitä odottaisivat. Yksikään terapeutti ei todellisuudessa aseta tavoitetta ihmissuhteelle, josta hän on osa. Hänen ymmärryksensä alkaa siitä, että hän käsittää tämän ja jatkaa siitä eteenpäin. Paraneminen tapahtuu sillä hetkellä, kun terapeutti unohtaa arvostella ja tuomita potilasta. Jossakin ihmissuhteissa tätä pistettä ei koskaan saavuteta, vaikka potilas ja terapeutti voivatkin muuttaa untaa prosessin kuluessa. Uni ei kuitenkaan ole sama molemmille, jolloin se ei ole anteeksiannon uni, josta molemmat jonain päivänä heräävät. Aikaan saatu hyvä on tallessa ja totisesti toivottu. Mutta aikaa on voitettu vain vähän. Uudet unet menettävät tilapäisen vetovoimansa ja muuttuvat pelon uniksi, jotka ovatkin kaikkien unien sisältö. Yksikään potilas ei kuitenkaan voi hyväksyä enempää, kun hän on valmis vastaanottamaan. Eikä yksikään terapeutti voi tarjota enempää, kuin hän luulee itsellään olevan. Näin kaikilla maailman ihmissuhteilla on oma paikkansa, ja ne tulevat tuomaan mukanaan niin paljon hyvää, kuin niissä kussakin voidaan hyväksyä ja käyttää hyväksi. Kuitenkin on niin, että paraneminen tapahtuu silloin, kun tuomitseminen lakkaa, koska vasta silloin voidaan ymmärtää, että parantamisessa ei ole vaikeusasteita. Tämä on tarpeellinen ymmärrys parantuneelle parantajalle. Hän on ymmärtänyt, että ei ole vaikeampaa herättää veljeä yhdestä unesta kuin toisesta unesta. Kukaan ammattimainen terapeutti ei pysty pitämään tätä ymmärrystä jatkuvasti mielessään ja antamaan sitä kaikille, jotka hänen luokseen tulevat. Maailmassa on joitakin, jotka ovat tulleet hyvin lähelle tätä pistettä, mutta hekään eivät ole ottaneet lahjaa vastaan lopullisesti, jotta he voisivat jäädä ja antaa ymmärryksensä jäädä maailmaan ajan loppumiseen saakka. Heitä voidaan tuskin kutsua ammattimaisiksi auttajiksi. He ovat Jumalan pyhiä. He ovat maailman pelastajia. Heidän imagonsa jää tänne, koska se on ollut heidän valintansa. Ne korvaavat muita imagoja ja auttavat lempeitten unien avulla. Vasta kun ammattimainen terapeutti on käsittänyt, että mielet ovat yhtä, hän voi myös huomata, että parantamisen vaikeusasteet ovat merkityksettömiä.
Hän voi kuitenkin kulkea parantamista kohti hyvissä ajoin, ennen kuin hän saavuttaa sen ajassa. Sen aikana hän voi kokea monta pyhää hetkeä. Tavoite merkitsee matkan päätöstä, eikä sen alkua. Ja kun kukin tavoite on saavutettu, toisen voi nähdä häämöttävän edessä. Monet ammattimaiset terapeutit ovat vasta aivan ensimmäisen matkansa alkumetreillä. Jopa nekin, jotka ovat alkaneet ymmärtää, mitä heidän on tehtävä, saattavat vielä vastustaa matkalle lähtöä. Kuitenkin kaikki parantamisen lait voisivat olla heidän yhdessä hetkessä. Matka ei ole pitkä muuten kuin unissa. Ammattimaisella terapeutilla on puolellaan yksi etu, joka voi oikein käytettynä säästää suunnattomasti aikaa. Hän on valinnut tien, jolla on suuri kiusaus väärinkäyttää rooliaan. Mutta hänellä on mahdollisuus ohittaa monet rauhantieltä olevat esteet hyvin nopeasti, jos hän välttää kiusauksen ottaa suorittaakseen sellaista tehtävää, jota ei ole hänelle annettu. Ymmärtääkseen, että parantamisessa ei ole vaikeusasteita, hänen täytyy myös käsittää, että hän ja potilas ovat samanarvoisia. Sitä ei voi tehdä puolittain. Joko he ovat samanarvoisia tai eivät. Terapeutin kompromissiyritykset tässä suhteessa ovat todella omituisia. Jotkut käyttävät potilassuhdetta pelkästään kerätäkseen kokoon kehoja palvelemaan alttarillaan, ja sitä he pitävät parantamisena. Monet potilaatkin pitävät tällaista omituista tapaa pelastuksena. Jokaisessa tapaamisessa on kuitenkin läsnä yksi, joka sanoo: "Veljeni, valitse uudelleen." Älä unohda, että jokaista erityisyyden muotoa pakostakin puolustetaan ja tullaan puolustamaan. Sellaisella terapeutilla, joka ei puolusta itseään, on Jumalan voima puolellaan. Mutta itseään puolustava terapeutti on menettänyt näkyvistään pelastuksensa alkulähteen. Hän ei näe eikä kuule. Miten hän siis pystyisi opettamaan? Siten, että Jumalan tahto on, että hän tekee osansa pelastussuunnitelmassa. Siten, että on Jumalan tahto, että hänen potilastaan autetaan liittymään häneen siinä. Siten, että hänen kykenemättömyytensä nähdä ja kuulla ei rajoita pyhää henkeä millään tavalla, paitsi ajassa. Ajassa voi parantumisen tarjoaminen ja sen hyväksymisen välillä kulua pitkä aika. Juuri se on Kristuksen kasvojen edessä oleva verho. Se ei kuitenkaan voi olla muuta kuin harhaa, sillä aikaa ei ole olemassa. Ja Jumalan tahto on aina ollut täsmälleen sellainen kuin se on. Maksukysymys. Kukaan ei voi maksaa terapiasta, sillä parantuminen on Jumalasta eikä hän pyydä mitään. Hänen suunnitelmansa kuitenkin kuuluu, että Pyhä Henki voi käyttää kaikkea tässä maailmassa suunnitelman toteuttamiseksi. Edistyneelläkin terapeutilla on joitakin maallisia tarpeita niin kauan kuin hän on täällä. Jos hän tarvitsee rahaa, sitä annetaan hänelle. Ei maksuksi jostain, vaan jotta häntä autettaisiin palvelemaan suunnitelmaa paremmin. Raha ei ole pahaa. Se ei ole mitään. Mutta kukaan ei pysty elämään täällä täysin vailla harhoja, sillä hänen on yhä pyrittävä siihen, että jokainen kaikkialla ottaa vastaan viimeisen harhan. Tämän yhden päämäärän suhteen hänellä on mahtava osa, jonka vuoksi hän tuli tänne. Vain sitä varten hän viipyy täällä. Ja sen aikaa, kun hän viipyy, hänelle tullaan antamaan se, mitä hän tarvitsee viipyäkseen. Vain parantumaton parantaja voisi yrittää parantaa rahan vuoksi, ja hän tulee epäonnistumaan samassa määrin kuin hän rahaa arvostaa. Eikä hän tule löytämään omaa parantumistaan tässä prosessissa. Sellaisia ihmisiä tulee olemaan,
jolta Pyhä Henki pyytää jonkinlaista maksua omaa päämääränsä varten, kuin myös sellaisia, joilta hän ei sitä pyydä. Terapeutin ei pitäisi päättää siitä. Hinnan ja maksun välillä on ero. Rahan antaminen silloin, kun Jumalan suunnitelma sitä vaatii, ei maksa mitään. Sen antamatta jättäminen sieltä, minne se oikeuden mukaan kuuluu, maksaa suunnattomasti. Näin tekevä terapeutti menettää parantajan nimen, sillä hän ei voi koskaan ymmärtää, mitä parantaminen on. Hän ei pysty parantamaan, joten hänellä ei sitä kykyä ole. Tämän maailman terapeuteilla ei todellakaan ole mitään virkaa maailman pelastumisessa. He vaativat, joten he eivät pysty antamaan. Silloin potilaat maksavat vain saadakseen harhoja. Siitä todellakin vaaditaan maksu, ja hinta on korkea. Ostettu potilassuhde ei voi tarjota sitä ainoaa lahjaa, jonka avulla kaikki paraneminen tapahtuu. Anteeksiannolla, Pyhän Hengen ainoalla unella ei voi olla hintaa. Sillä jos sille asetetaan hinta, se pelkästään ristiin naulitsee Jumalan pojan uudelleen. Sekö olisi oikea tapa antaa hänelle anteeksi? Sillä lailla, kun synnin uni loppuisi. Elämisen oikeuden vuoksi kenenkään ei tarvitse taistella. Se luvataan hänelle ja sen takaa Jumala. Sen vuoksi se on oikeus, jonka terapeutti ja potilas jakavat yhtä lailla. Jos heidän suhteestaan on määrä tulla pyhä, toinen antaa kaiken sen, mitä toinen tarvitsee. Toinen täyttää sen, mitä toiselta puuttuu. Silloin suhteesta tehdään pyhä, sillä silloin molemmat paranevat. Terapeutti maksaa potilaalle takaisin kiitollisuudellaan, samoin kuin potilas maksaa hänelle. Kumpikaan ei menetä siinä mitään, mutta kumpikin ansaitsee kiitoksen pitkän vankeuden ja epäilyn päättymisestä. Miten kukaan voisi olla olematta kiitollinen tällaisesta lahjasta? Ja miten kukaan voisi mitenkään kuvitella, että se voitaisiin ostaa? Oikein on sanottu, että hänelle, jolle on annettu, annetaan lisää. Koska hänellä on, hän voi antaa. Ja koska hän antaa, hänelle annetaan. Se on Jumalan laki, eikä maailman. Näin on myös Jumalan parantajien laita. He antavat, koska he ovat kuulleet hänen sanansa ja ymmärtäneet sen. Kaikki, mitä he tarvitsevat, sen vuoksi heille annetaan. Mutta he menettävät tämän ymmärryksen, elleivät he muista, että kaikki, mitä heillä on, tulee ainoastaan Jumalalta. Jos he uskovat, että he tarvitsevat jotakin veljeltään, he eivät enää tunnista häntä veljekseen. Ja jos he niin tekevät, jopa taivaassa sammuu yksi valo. Siellä, missä Jumalan poika kääntyy itseään vastaan, hän voi nähdä ainoastaan pimeyttä. Hän on kieltänyt itseltään valon, eikä enää pysty näkemään. Yhtä sääntöä pitäisi aina seurata. Ketään ei saisi käännyttää pois sen vuoksi, että hän ei pysty maksamaan. Ketään ei lähetetä kenenkään luokse vahingossa. Ihmissuhteet ovat aina tarkoituksellisia. Olipa niiden tarkoitus mikä tahansa. Ennen Pyhän Hengen liittymistä niihin, he ovat aina mahdollisia hänen temppelikseen. Kristuksen lepopaikaksi ja itse Jumalan kodiksi. Jokainen, joka tulee, on lähetetty. Kenties hänet lähetettiin antamaan veljelleen tämän tarvitsemaa rahaa. Kumpaakin siunataan sen vuoksi. Kenties hänet lähetettiin opettamaan terapeutille, miten paljon tämä tarvitsee anteeksiantoa ja miten vähäarvoista raha on siihen verrattuna. Jälleen se on kummallekin siunaukseksi.
Ainoastaan jos maksua vertaillaan, voi jommalla kummalla olla enemmän. Yhteisessä asiassa jokaisen täytyy saada siunaus ilman maksua. Tällainen näkökulma maksamiseen saattaa hyvinkin näyttää epäkäytännölliseltä, ja maailman silmissä se sitä onkin. Yksikään maallinen ajatus ei kuitenkaan ole todella käytännöllinen, sillä miten paljon harhoja tavoittelemalla voitetaan? Miten paljon menetetään, kun Jumala heitetään menemään? Ja olisiko edes mahdollista tehdä niin? Varmaankin on epäkäytännöllistä tavoitella olematonta ja yrittää tehdä sitä, mikä on mahdotonta. Pysähdy siis hetkeksi, tarpeeksi pitkäksi aikaa ajattelemaan seuraavaa. Olet kenties etsinyt pelastusta tietämättä, mistä sitä etsiä. Jokainen, joka pyytää sinulta apua, voi näyttää sen sinulle. Voitaisiinko sinulle antaa tämän suurempaa lahjaa? Olisiko olemassa suurempaa lahjaa, jonka itse voisit antaa? Lääkäri, parantaja, terapeutti, opettaja, paranna itsesi. Monet tulevat luoksesi tuoden mukanaan parantamisen lahjan, jos se on valintanasi. Pyhä Henki ei koskaan kieltäydy kutsusta astua sisään ja asua sinussa. Hän tulee antamaan sinulle loputtomasti mahdollisuuksia avata ovi pelastukselle, sillä se on hänen tehtävänsä. Hän tulee myös kertomaan sinulle täsmälleen, mikä sinun tehtäväsi on kaikissa olosuhteissa ja kaikkina aikoina. Jokainen, jonka hän lähettää luoksesi, tavoittaa sinut ja ojentaa kätensä ystävälleen. Salli sinussa olevan Kristuksen toivottaa hänet tervetulleeksi, sillä sama Kristus on hänessäkin. Jos kiellät häntä astumasta sisälle, olet kieltänyt itsessäsi olevan Kristuksen. Muista maailman säälittävää tarinaa ja pelastuksen ilosanomaa. Muista Jumalan suunnitelmaa ilon ja rauhan palauttamiseksi. Äläkä unohda, miten yksinkertaisia Jumalan tiet ovat. Olit eksyksissä maailman pimeydessä, kunnes pyysit valkeutta. Ja silloin Jumala lähetti poikansa antamaan sen sinulle. Rukous. Johdanto. Rukous on suurin lahja, jolla Jumala siunasi poikaansa hänen luomishetkellään. Rukous oli silloin se, miksi se on kerran tuleva. Luojan ja luomakunnan ainut yhteinen ääni. Laulu, jota poika laulaa isälleen, joka palauttaa laulun hänelle suomat kiitokset takaisin pojalle. Loputon se harmonia, loputon se rakkauden riemukas sopusointu, jota he ikuisesti antavat toisilleen. Siinä laulussa luominen laajenee. Jumala kiittää laajenemisessaan poikaansa. Poika kiittää luomisestaan laulussa, jota hän laulaa luodessaan isänsä nimeen. Heidän keskinäinen rakkautensa käsittää sen, mitä kaikkinainen rukoileminen tulee olemaan kautta ikuisuuksien, sitten kun aika on täytetty. Sillä sitä se oli ennen kuin aikaa näytti olevan. Sinulle, joka vielä olet pienen hetken ajassa, rukous ilmenee muodossa, joka parhaiten palvelee tarpeitasi. Eikä sinulla ole kuin yksi tarve. Minkä Jumala loi yhdeksi, täytyy tunnistaa ykseytensä ja iloita siitä, että se, mitä harhat näyttivät erottavan toisistaan, on ikuisesti yhtä Jumalan mielessä. Rukouksen täytyy silloin olla keino, jonka avulla Jumalan poika luopuu erillisistä päämääristään ja erillisistä eduistaan ja kääntyy pyhän riemun vallassa isäänsä ja häntä itseään koskevan liiton totuuden puoleen. Luovu unistasi, sinä Jumalan pyhä poika. Nouse ylös sellaisena kuin Jumala sinut loi. Jätä epäjumalat ja muista hänet. Silloin rukous kannattelee sinua ja siunaa sinua.
kun kohotat sydämesi hänen luokseen kohoavan laulun siivin. Laulun, joka ulottuu yhä korkeammalle ja korkeammalle, kunnes sekä matala että korkea ovat hävinneet. Usko päämääräsi on kantava ja tukeva sinua, kun nouset säteileviä portaita taivaan niityille ja rauhan portaille. Sillä sitä rukous merkitsee, ja siellä pelastus on. Se on tie. Se on Jumalan sinulle antama lahja. Todellinen rukous. Rukous on Pyhän Hengen tarjoama keino Jumalan saavuttamiseen. Rukous ei ole pelkästään kysymys tai harras pyyntö. Se ei voi onnistua ennen kuin käsität, että se ei pyydä mitään. Voisiko se muuten palvella tarkoitustaan? On mahdotonta rukoilla epäjumalia ja toivoa saavuttavansa Jumalaa. Ollakseen harras, todellisen rukouksen täytyy välttää anelemisen ansa. Pyydä sen sijasta saada sitä, mitä sinulla jo on. Hyväksyä se, mikä jo on olemassa. Sinun on käsketty pyytää Pyhältä Hengeltä vastausta jokaiseen erityisongelmaasi. Ja sanottu, että saat erityisvastauksen, jos sellaista tarvitset. Sinulle on myös kerrottu, että on olemassa ainoastaan yksi ongelma, ja siihen vain yksi vastaus. Rukouksenkaan yhteydessä tässä suhteessa ei ole ristiriitaa. On olemassa päätöksiä, jotka on tehtävä täällä, ja ne täytyy tehdä, olivatpa ne harhoja tai eivät. Sinua ei voida pyytää hyväksymään vastauksia, jotka ylittävät nykyisen tunnistamasi tarvetason. Sen vuoksi kysymyksen muodolla ei ole väliä, eikä sillä, miten sitä pyydetään. Jos vastauksen antaa Jumala, sen muoto vastaa tarvettasi sellaisena, kuin sinä sen näet. Mutta se on vain hänen äänensä vastauksen kaiku. Todellinen ääni on aina kiitoksen ja rakkauden laulu. Sen vuoksi et voi pyytää vain kaikua. Lahja on laulu itse. Sen mukana tulevat yläsävelet, harmonia ja kaiut. Mutta ne ovat toisarvoisia. Todellisessa rukouksessa kuulet vain laulun. Mitä muuta on, on vain siihen lisättyä. Olet ensin etsinyt taivaan valtakuntaa, ja kaikki muu on sen mukana totisesti sinulle annettu. Todellisen rukouksen salaisuus piilee siinä, että unohdat tarpeellisiksi luulemasi asiat. Erityisasioiden pyytäminen merkitsee paljolti samaa kuin jos näkisit jonkin asian syntinä ja sitten antaisit sen anteeksi. Samalla tavalla jätät myös näkemättä erityiset tarpeesi sellaisena kuin sinä ne näet, ja annat niiden siirtyä Jumalan käsiin. Siellä niistä tulee sinun lahjojasi hänelle, sillä ne kertovat hänelle, ettet ole asettanut muita jumalia hänen rinnalleen. Eikä sinulla ole muuta rakkautta kuin hänen rakkautensa. Mikä muu hänen vastauksensa voisi olla kuin se, että muistat hänet? Voisiko sen mitenkään vaihtaa johonkin mitättömään neuvoon, joka koskee pienen hetken kestävää ongelmaa? Jumalan vastaukset koskevat vain ikuisuutta, mutta silti niihin sisältyvät kaikki pienet vastaukset. Rukous tarkoittaa syrjään siirtymistä, irtipäästämistä, hiljaista kuuntelemisen ja rakastamisen hetkeä. Sitä ei pitäisi sekoittaa minkäänlaiseen nöyristelemiseen, koska se on keino muistaa pyhyytesi. Miksi pyhyyden pitäisi anella, kun se on täysin oikeutettu kaikkeen, mitä rakkaudella on tarjottavana? Ja juuri rakkauteen sinä liityt rukouksessa. Rukous ja lahja. Rukous on lahja. Luopumista itsestäsi ollesta. Rukous on lahja.
luopumista itsestäsi ollaksesi yhtä rakkauden kanssa. Mitään pyydettävää ei ole, sillä mitään haluttavaa ei ole. Tästä ei mistään tule Jumalan alttari. Se katoaa häneen. Jokainen ihminen ei vielä voi saavuttaa tällaista rukouksen tasoa. Ne, jotka eivät ole sitä vielä saavuttaneet, tarvitsevat apua rukoillessaan, koska heidän pyytämisensä ei vielä perustu hyväksymiseen. Rukoukselle annettu apu ei merkitse sitä, että toinen toimisi välimiehenä sinun ja Jumalan välillä. Mutta sitä se tarkoittaa, että toinen seisoo vierelläsi ja auttaa sinua nousemaan ylös hänen luokseen. Se, joka on käsittänyt Jumalan hyvyyden, rukoilee pelkäämättä. Ja kukaan, joka häntä pelotta rukoilee, ei voi olla häntä saavuttamatta. Sen vuoksi hän voi saavuttaa myös hänen poikansa, olipa tämä missä tahansa, tai esiintyisi millaisessa muodossa tahansa. Jokaisessa ihmisessä esiintyvän Kristuksen rukoileminen on todellista rukousta, koska se on kiitollisuuden lahja hänen isälleen. Anelemista ei ole se, että pyytää Kristusta olemaan itsensä. Se on kiitollisuuden laulu sitä kohtaan, mitä sinä olet. Siinä piilee rukouksen voima. Se ei pyydä mitään, mutta saa kaiken. Tällainen rukous voidaan jakaa toisten kanssa, koska tällainen rukous vastaanottaa kaikkien puolesta. Vastauksen saa, kun rukoilee sellaisen kanssa, joka tietää tämän todeksi. Kenties erityisen ongelman erityinen ratkaisumuoto tulee jommankumman mieleen. Ei ole väliä kumman. Ehkäpä se saavuttaa kummatkin, jos henkilöt ovat aidosti sopusoinnussa keskenään. Se tulee, koska henkilöt ovat käsittäneet, että Kristus on heissä kummassakin. Se on sen ainoa totuus. Rukouksen pikapuut. Rukouksella ei ole alkua eikä loppua. Se on osa elämää. Mutta se muuttaa muotoaan ja kasvaa, kunnes se saavuttaa muotoa vailla olevan tilansa ja sulautuu täydelliseen kommunikointiin Jumalan kanssa. Pyytävässä muodossaan se ei tarvitse vedota Jumalaan. Usein se ei sitä teekään, eikä siihen tarvitse edes sisältyä uskoa häneen. Tällaisilla tasoilla rukous on pelkästään niukkuuden ja puutteen tunteesta johtuvaa tahtomista. Tällaisiin rukouksen muotoihin, eli tarpeeseen pyytämiseen, sisältyy aina heikkouden ja riittämättömyyden tunteita. Eikä Jumalan poika, joka tietää, kuka hän on, voisi koskaan rukoilla näin. Kukaan, joka on varma identiteetistään, ei siis voisi rukoilla tällä tavoin. Kuitenkin on myös selvää, että kukaan, joka on epävarma identiteetistään, ei voisi välttyä rukoilemasta tällä tavoin. Ja rukoileminen on yhtä jatkuvaa kuin elämä. Jokainen rukoilee lakkaamatta. Anokaa, niin teille annetaan, koska olette määritelleet, mitä haluatte. On myös mahdollista saavuttaa tarpeeseen pyytämisen korkeampi muoto. Sillä tässä maailmassa rukous on korjaavaa, joten sen täytyy tuoda tullessaan oppimistasoja. Täällä pyytäminen voidaan kohdistaa Jumalalle rehellisesti uskoen, vaikkakaan ei vielä ymmärtäen. Epämääräinen ja tavallisesti epävakaa samastumisen taso on saavutettu, mutta syvälle juurtunut synnintunto pyrkii hämärtämään sitä jatkuvasti. Tällä tasolla on mahdollista jatkaa erilaisten tämän maailman asioiden pyytämistä, ja on myös mahdollista pyytää rehellisyyden ja hyvyyden kaltaisia lahjoja, ja erityisesti anteeksiantoa niihin moniin syyllisyyden lähteisiin,
jotka väistämättä ovat jokaisen tarpeeseen perustuvan rukouksen takana. Ilman syyllisyyttä ei ole puutetta. Synnittömillä ei ole tarpeita. Tällä tasolla ilmenee myös se omituisen ristiriitainen käsite, joka tunnetaan vihollisten puolesta rukoilemisena. Ristiriita ei koske itse sanoja, vaan pikemminkin tapaa, jolla ne tavallisesti tulkitaan. Niin kauan kun uskot itselläsi olevan vihollisia, olet rajoittanut rukoilemisen tämän maailman lakeihin. Ja yhtä kapeaan liikkumavaraan olet rajoittanut myös kykysi antaa ja vastaanottaa. Ja silti, jos sinulla on vihollisia, tarvitset rukousta ja tarvitset sitä runsaasti. Mitä tämä lause siis todella tarkoittaa? Rukoile itsesi puolesta, että et yrittäisi vangita Kristusta ja siten olla tunnistamatta hänen omaa identiteettiäsi. Älä petä ketään, sillä muuten olet petollinen itseäsi kohtaan. Vihollinen symboloi vangittua Kristusta. Voisiko hän olla kukaan muu kuin sinä itse? Vihollisten puolesta rukoilemisesta tulee siis omaa vapauttasi koskeva rukous. Silloin se ei enää ole ristiriitainen käsite. Siitä on tullut Kristuksen ykseyden julistus ja hänen synnittömyytensä tunnistaminen. Ja silloin siitä on tullut pyhä, sillä se tunnustaa Jumalan pojan sellaisena kuin hänet luotiin. Älköön koskaan unohtuko, että rukous on jokaisella tasolla aina rukoilemista itsesi puolesta. Jos liityt kehenkään rukouksessa, teet hänestä osan itseäsi. Vihollinen olet sinä, niin kuin Kristuskin olet sinä. Ennen kuin rukouksesta siis voi tulla pyhä, siitä tulee valinta. Et valitse toisen puolesta. Etkä voi valita kenenkään muun kuin itsesi puolesta. Rukoile rehellisesti vihollistesi puolesta. Sillä siinä piilee oma pelastuksesi. Anna heille syntisi anteeksi, niin tulet totisesti itse anteeksi annetuksi. Rukous on tikapuut, jotka ulottuvat taivaaseen. Niiden huipulla rukoukselle tapahtuu samanlainen muodonmuutos kuin sinulle itsellesi, sillä rukous on osa sinua. Kaikki maailman asiat jäävät taakse ja unohtuvat. Pyytämistä ei esiinny, sillä mitään puutetta ei ole. Siellä tunnustetaan, että Kristukseen sulautunut identiteetti on aina voimassa häviämättömänä. Valo ei enää lepata, eikä se koskaan sammu. Silloin vailla minkäänlaisia tarpeita ja puhtaaseen synnittömyyteen vaatetettuna. Synnittömyyteen, joka on Jumalan lahja sinulle. Pojalleen. Rukouksesta voi jälleen tulla se, miksi se oli tarkoitettu. Sillä silloin se nousee kiitoslauluna luojallesi, laulettuna ilman sanoja tai ajatuksia, tai turhia haluja, haluamatta yhtään mitään sillä hetkellä. Näin se laajenee niin kuin sen oli tarkoitus laajeta, ja kun se näin hänelle annetaan, Jumala itse kiittää siitä. Jumala on jokaisen rukouksen päämäärä, joka tekee siitä ajattoman, eikä lopeta sitä. Rukouksella ei myöskään ole alkua, koska päämäärä ei ole koskaan muuttunut. Varhaisemmissa muodoissaan rukous on harha, koska tikapuilla ei ole tarvetta ulottua sellaiseen, minkä luota ei koskaan ole lähdettykään. Rukous on kuitenkin osa anteeksiantoa niin kauan, kuin anteeksianto, itsekin harha, jää saavuttamatta. Rukous on sidottu oppimiseen, kunnes oppimisen päämäärä on saavutettu. Ja silloin kaikki asiat
kokevat yhteisen muodonmuutoksen ja palautuvat tahdottomina Jumalan mieleen. Koska tämä tila on oppimisen tuolla puolen, sitä ei voi kuvailla. Tarvittavat tasot sen saavuttamiseksi täytyy kuitenkin ymmärtää, jos Jumalan pojalle halutaan palauttaa rauha. Pojalle, joka nyt elää kuoleman ja Jumalan pelon harhassa. Toisten puolesta rukoileminen. Olemme sanoneet, että rukoileminen tarkoittaa aina itsesi puolesta rukoilemista. Ja niin asia onkin. Miksi siis pitäisi lainkaan rukoilla toisten puolesta? Ja jos pitäisi, miten se pitäisi tehdä? Toisten puolesta rukoilemisesta tulee oikein ymmärrettynä keino nostaa veljeesi projisoimasi syyllisyys hänen hartioltaan, jolloin sinun on mahdollista käsittää, että hän ei ole se, joka sinua haavoittaa. Myrkyllinen ajatus, jonka mukaan hän on vihollisesi, paha olemuspuolesi, väistämätön kohtalosi, täytyy hävittää ennen kuin sinut voidaan pelastaa syyllisyydeltä. Keino siihen on rukous, jolla on niin suuri valta kohota ja niin korkeat päämäärät, että se lopulta kohoaa jopa Jumalan luokse asti. Tikapuiden alimmilla puolilla sijaitsevat rukouksen varhaisimmat muodot eivät ole vapaita kateudesta ja pahansuopuudesta. Ne tavoittelevat kostoa eivätkä rakkautta. Eikä niin rukoille se, joka ymmärtää, että ne pyytävät kuolemaa, koska ne ovat syntyneet syyllisyyttä vaalivien ihmisten peloista. Ne huutavat avukseen koston Jumalaa, ja juuri hän näyttää vastaavan heille. Toisen puolesta ei voi pyytää helvettiä ja päästä itse pakoon sitä. Vain ne, jotka ovat helvetissä, voivat pyytää helvettiä. Ne, jotka ovat saaneet anteeksi ja hyväksyneet saaneensa, eivät koskaan voisi rukoilla sillä tavoin. Näillä tasoilla siis oppimistavoitteena täytyy olla huomata, että rukous antaa vastauksen ainoastaan siinä muodossa, jossa rukoiltiin. Se riittää. Siitä on helppo nousta seuraaville tasoille. Seuraava nousu alkaa sanomalla: mitä olen pyytänyt veljelleni, ei ole sitä, mitä itse haluaisin. Siten olen tehnyt hänestä viholliseni. On selvää, että tätä askelta ei voi saavuttaa kukaan, joka ei näe toisten vapauttamisesta koituvan itselleen mitään arvoa tai etua. Tämän askeleen saavuttaminen saattaakin kestää pitkään, koska se saattaa näyttää vaaralliselta eikä armolliselta. Syyllisyydestä kärsiville tuntuu olevan todellista etua siitä, että heillä on vihollisia, ja tällaisen kuvitteellisen kivun on häivyttävä, jos viholliset aiotaan vapauttaa. Syyllisyydestä täytyy luopua, eikä sitä saa salata. Mutta sitä ei voi tehdä ilman jonkinlaista kipua, ja vaikka välähdyksenomaisesti tajuaisikin tämän askeleen armollisen luonteen, sitä saattaa joksikin aikaa seurata syvällinen perääntyminen pelkoon. Sillä pelon puolustuskeinot ovat itsekin pelokkaita, ja kun ne tunnistetaan, ne tuovat pelkoa mukanaan. Olisiko pakenemisen harha kuitenkaan koskaan saanut vangille mitään etua aikaa? Hänen todellinen pakonsa syyllisyydestä voi piillä ainoastaan siinä, että hän huomaa syyllisyyden haihtuneen. Mutta miten hän voisi huomata sitä niin kauan, kun hän piilottaa sen toiseen ihmiseen, eikä näe sitä omanaan? Pakenemisen pelossa on vaikea toivottaa vapautta tervetulleeksi, ja vihollisen tekeminen vanginvartijaksi näyttää turvalliselta. Miten siis voisit päästää hänet vapaaksi, tuntematta mieletöntä pelkoa itsesi puolesta? Olet tehnyt hänestä pelastuksesi ja syyllisyydestä vapauttajasi. Olet panostanut suuresti tällaiseen pelastumiseen ja pelkäät kovasti päästää siitä irti. Hiljenny nyt hetkeksi ja ajattele, mitä olet tehnyt. Älä unohda, että juuri sinä teit sen, jolloin sinä olet se, joka voit päästä siitä eroon.
ojenna kätesi. Tämä vihollinen on tullut siunaamaan sinua. Ota vastaan hänen siunauksensa ja tunne, miten sydämesi kohoaa ja pelkosi haihtuu. Älä pidä siitä kiinni, äläkä veljestäsikään. Hän on Jumalan poika niin kuin sinäkin. Hän ei ole vanginvartija, vaan Kristuksen sanan saattaja. Ole sinä sitä hänelle, jotta näkisit hänet sellaisena. Ei ole helppoa tajuta, että kun rukoilet asioita, asemaa, inhimillistä rakkautta, mitä tahansa ulkoisia lahjoja, teet aina niin asettaaksesi itsellesi vanginvartijoita ja piiloutuaksesi syyllisyydeltä. Näitä asioita käytetään Jumalaa korvaavien päämäärien saavuttamiseen, ja sen vuoksi ne vääristävät rukouksen tarkoituksen. Niiden haluaminen juuri on rukousta. Ei ole tarpeen pyytää yksityiskohtaisesti. Jumala päämääränä häviää silloin, kun tavoitellaan mitä tahansa vähempiarvoisia päämääriä, jolloin rukouksesta tulee pyyntö saada vihollisia. Jopa silloin voidaan hyvin selvästi huomata, että rukouksella on voimaa. Jos joku haluaa itselleen vihollista, hän ei voi välttyä sitä löytämästä. Mutta aivan yhtä varmasti hän menettää ainoan mahdollisen päämäärän, joka hänelle on annettu. Ajattele, mitä joudut siitä maksamaan, ja ymmärrä se perusteellisesti. Kaikista muista päämääristä joudut maksamaan menettämällä Jumalan. Toisen kanssa rukoileminen. Toisten kanssa ei voi rukoilla ennen kuin on päässyt ainakin toiselle rukoilemisen tasolle. Sillä ennen sitä jokainen on pakostakin pyytänyt erilaisia asioita. Mutta kun tarve toisen pitämiseen vihollisena on asetettu kyseenalaiseksi ja syy siihen huomattu edes hetken ajan, rukoukseen liittyminen toisen kanssa tulee mahdolliseksi. Vihollisilla ei ole yhteistä päämäärää. Sen vuoksi he juuri ovat vihollisia. Aseinaan he käyttävät erilaisia toiveitaan ja viha on heidän linnoituksensa. Avain rukouksen nousemiseksi yhä ylemmäs piilee seuraavassa yksinkertaisessa ajatuksessa, seuraavassa mielenmuutoksessa. Me kuljemme yhdessä, sinä ja minä. Silloin on mahdollista auttaa toista rukoilemaan ja samalla kohota itse ylemmäs. Tämä askel aloittaa nopeamman nousun, mutta vielä on monta läksyä opittavana. Tie on avoinna ja toivo oikeutettua. Kuitenkin on epätodennäköistä, ettei sekään, mitä jopa yhdessä rukoilevat ihmiset pyytävät, ole se päämäärä, johon rukouksen todella pitäisi pyrkiä. Jopa yhteisesti saatetaan pyytää asioita ja siten tehdä päämäärän yhteisyydestä vain harha. Saatatte pyytää yhdessä määrättyjä asioita, ettekä ymmärrä, että pyydätte seurauksia, joilla ei ole syytä. Ja sitä te ette voi saada. Sillä kukaan ei voi saada pelkkiä seurauksia pyytämällä alkulähdettä, jolta ne eivät ole peräisin, antamaan heille. Edes yhteen liittyminen ei siis riitä, jos ne, jotka rukoilevat yhdessä, eivät ennen kaikkea muuta kysy, mikä on Jumalan tahto. Vain tältä alkusyyltä voi tulla vastaus, jossa kaikki erityisasiat tulevat tyydytetyiksi. Kaikki erilliset toivomukset yhdistyvät yhdeksi. Erityisten asioiden rukoileminen pyytää aina saada menneisyyttä toistumaan jollakin tavalla. Mistä ennen iloittiin? Tai mikä näytti ennen sitä olevan? Mikä oli toisen omaa, jota hän näytti rakastavan? Kaikki nämä ovat vain menneisyyden harhoja. Rukouksen tarkoitus on vapauttaa nykyisyys menneiden harhojen kahleista, jotta se voisi olla vapaasti valittu lääke jokaista erehdystä edustavalle valinnalle. Se, mitä rukous silloin edustaa,
ylittää niin suuresti kaiken sen, mitä ennen pyysit, että olisi säälittävää tyytyä vähempään. Joka kerta kun rukoilet, valitset uudesti syntyneen mahdollisuuden. Haluaisitko tukahduttaa ja vangita rukouksen ikivanhoihin vankiloihin, kun sinulle nyt on annettu mahdollisuus vapauttaa itsesi kerralla niistä kaikista? Älä rajoita pyytämistäsi. Rukous voi tuoda Jumalan rauhan. Mikä aikaan sidottu asia voisi antaa sinulle enemmän kuin Jumalan rauha tässä pienessä tilassa, jota kestää vain niin kauan kuin se murenee tomuksi? Tikapuut päättyvät. Rukous on tie todelliseen nöyryyteen. Silloin rukous nousee hitaasti ylöspäin ja kasvaa voimassa ja rakkaudessa ja pyhyydessä. Ei tarvitse kuin antaa sen lähteä maan päältä, niin se alkaa nousta Jumalan luokse. Ja todellinen nöyryys tulee vihdoinkin siunaamaan mieltä, joka luuli olevansa yksin ja seisovansa yksin maailmaa vastaan. Nöyryys tuo rauhan, sillä se ei väitä, että sinun pitäisi hallita maailman kaikkeutta tai määrätä kaikkia asioita olemaan sellaisia kuin sinä niiden haluaisit olevan. Se luopuu iloiten kaikista pienistä jumalista, ei paheksuen, vaan huomaten, että ne eivät palvele mitään tarkoitusta. Harhojen ja nöyryyden päämäärät ovat niin kaukana toisistaan, että ne eivät voi elää rinnakkain, eikä niillä voi olla asuinpaikkaa, jossa ne voisivat tavata. Minne toinen on tullut, sieltä toinen häviää. Todella nöyrillä ei ole muuta päämäärää kuin Jumala, sillä he eivät tarvitse epäjumalia, eikä puolustautuminen enää palvele mitään tarkoitusta. Silloin vihollisista ei enää ole hyötyä, sillä nöyryys ei vastusta mitään. Se ei piiloudu häpeillen, sillä se on tyytyväinen siihen, mitä on, tietäessään, että luominen on Jumalan tahto. Sen epäitsekkyys on sen itse, ja sen se näkee jokaisessa tapaamisessa, jolloin se liittyy iloiten jokaiseen Jumalan poikaan, jonka puhtauden se huomaa jakavansa hänen kanssaan. Silloin rukous on nostettu asioiden ja esineiden, kehojen ja kaikenlaisten jumalien maailmasta, ja sinä voit vihdoinkin levätä pyhyydessä. Nöyryys on tullut opettamaan sinua ymmärtämään kunniasi Jumalan poikana ja huomaamaan synnin ylimielisyyden. Uni on peittänyt Kristuksen kasvot näkyvistäsi. Nyt voit katsoa hänen synnittömyyttään. Tikapuut ovat nousseet korkealle. Olet melkein saavuttanut taivaan. Enää on vähän opittavana ennen kuin matka on tehty. Nyt voit sanoa jokaiselle, joka tulee liittymään rukoukseen kanssasi: en voi edetä ilman sinua, sillä olet osa minua. Ja niinhän totisesti onkin. Nyt voit rukoilla vain sitä, mikä teille on todella yhteistä. Sillä olet ymmärtänyt, ettei hän koskaan jättänyt sinua, ja että sinä, joka näytit olevan yksin, oletkin yhtä hänen kanssaan. Siihen tikapuut päättyvät, sillä oppimista ei enää tarvita. Silloin seisot taivaan portilla, ja veljesi seisoo siellä kanssasi. Taivaan niityt ovat avarat ja hiljaiset, sillä siellä on paikka, joka kauan on odottanut sinua ja sitä hetkeä, joka sinun tulollesi oli määrätty. Siellä aika päättyy ikuisiksi ajoiksi, sillä portilla itse ikuisuus liittyy sinuun. Rukouksesta on tullut se, miksi se oli tarkoitettu, sillä sinä olet tunnistanut itsessäsi olevan Kristuksen. Anteeksianto. Johdanto. Anteeksianto antaa rukoukselle siivet, tehdäkseen sen kohoamisen helpoksi ja edistymisen nopeaksi.
Ilman anteeksiannon voimakasta tukea olisi turha yrittää kohota ylöspäin rukouksen alimmalta askelmalta. Turha jopa edes yrittää kiivetä. Anteeksianto on rukouksen liittolainen, sinun pelastumistasi varten tehdyn suunnitelman sisar. Kummankin täytyy tulla kannattelemaan sinua ja pitämään jalansijasi vakaana, päämääräsi järkkymättömänä ja muuttumattomana. Katso suurinta apua, jonka Jumala määräsi olemaan kanssasi, kunnes saavutat hänet. Harhojen loppu tulee sen mukana. Anteeksianto tulee loppumaan, toisin kuin sisarensa rukous, joka on luonteeltaan ajaton. Sillä anteeksiannosta tulee tarpeeton, kun ylöskiipeäminen on loppuun saatettu. Nyt sillä kuitenkin on tarkoitus, jonka tuolle puolen sinä et voi kohota, eikä sinulla ole siihen tarvettakaan. Kun olet sen tehnyt, olet pelastunut. Kun olet sen tehnyt, tulet muuttumaan. Kun olet sen tehnyt, tulet pelastamaan maailman. Anteeksianto itseäsi kohtaan. Mitään taivaan lahjaa ei ole ymmärretty niin väärin kuin anteeksiantoa. Siitä on itse asiassa tullut vitsaus, kirous, vaikka se oli tarkoitettu siunaukseksi. Julma irvikuva armosta, parodia Jumalan pyhästä rauhasta. Ne, jotka eivät vielä ole tehneet valintaa ja alkaneet kiivetä rukouksen tikapuita, eivät pysty käyttämään rukousta muulla tavoin. Anteeksiannon lempeys on ensin hämärän peitossa, koska pelastusta ei ymmärretä, eikä sitä edes todella tavoitella. Silloin sitä, mikä oli tarkoitettu parantamaan, käytetään haavoittamaan, koska anteeksiantoa ei haluta. Syyllisyydestä tulee pelastus, jolloin parannuskeino näyttää elämän kauhealta vaihtoehdolta. Tuomiseen tähtäävä anteeksianto palvelee siis maailman tarkoituksia paljon paremmin kuin sen todellinen päämäärä ja ne rehelliset keinot, joiden avulla tuo tavoite saavutetaan. Tuomiseen tähtäävä anteeksianto ei jätä huomaamatta yhtään syntiä, yhtään rikosta, yhtään syyllisyyttä, jota se voi etsiä ja löytää ja rakastaa. Virheet ovat lähellä sen sydäntä, ja erehdykset kummittelevat suurina ja kasvavat ja paisuvat sen silmissä. Huolellisesti se poimii esiin kaikki pahat asiat ja kaihtaa hyviä asioita kuin ruttoa, ikään kuin ne olisivat vaaraa ja kuolemaa edustava vihattava asia. Tuomiseen tähtäävä anteeksianto merkitsee kuolemaa, ja sen se näkee kaikessa, mitä se katselee ja vihaa. Jumalan armosta on tullut vääristynyt veitsi, joka haluaa tuhota pyhän pojan, jota hän rakastaa. Haluaisitko antaa itsellesi anteeksi, että näin teet? Opi siis, että Jumala on antanut sinulle keinot, joiden avulla voit palata hänen luokseen rauhassa. Ole näkemättä virheitä. Älä tee niistä todellisia. Valitse se, mikä on rakastavaa, ja anna synti anteeksi valitsemalla sen sijasta Kristuksen kasvot. Millä muulla tavoin rukous voisi palata Jumalan luokse? Hän rakastaa poikaansa. Voisitko muistaa hänet ja samalla vihata sitä, minkä hän loi? Jos vihaat poikaa, jota isä rakastaa, vihaat myös hänen isänsä. Sillä niin kuin näet pojan, niin näet itsesi. Ja millaisena näet itsesi, sellainen Jumala on sinulle. Niin kuin rukous on aina tarkoitettu itseäsi varten, niin anteeksiantokin kohtaa aina itseäsi. On mahdotonta antaa toiselle anteeksi, sillä hänessä näet ainoastaan omat syntisi. Haluat nähdä ne hänessä, etkä itsessäsi. Sen vuoksi toiselle anteeksi antaminen on harhaa. Silti se on ainoa onnellinen uni koko maailmassa. Ainoa uni, joka ei johda kuolemaan. Ainoastaan jossakussa toisessa voit antaa anteeksi itsellesi
sillä koska pidit häntä syyllisenä omiin synteihisi, viattomuutesi on nyt löydyttävä hänestä. Kenelle muulle täytyisi antaa anteeksi kuin syntiselle? Älä koskaan usko, että pystyt näkemään syntiä kenessäkään muussa kuin itsessäsi. Tämä on maailman suuri petos, ja sinä itse olet itsesi suuri pettäjä. Toinen näyttää aina pahalta, ja sinä siltä, joka kärsii hänen synneistään. Miten vapaus voisi olla mahdollista, jos asia olisi näin? Silloin sinusta tulisi jokaisen orja, sillä hänen tekonsa määräisivät kohtalosi, tunteesi, epätoivosi tai toivosi, kurjuutesi tai ilosi. Sinulla ei ole vapautta, ellei hän sitä sinulle anna. Ja koska hän on paha, hän voi antaa vain sitä, mitä hän on. Et voi nähdä pelkästään hänen syntejään ja olla näkemättä omiasi. Mutta voit vapauttaa hänet ja itsesi hänen myötään. Todellinen anteeksianto on keino, jossa piilee ainoa mahdollisuutesi saavuttaa vapaus. Muut tulevat tekemään virheitä, ja niin teet sinäkin, niin kauan kuin maailmaa koskeva harha näyttää olevan kotisi. Jumala antoi pojilleen parannuskeinon kaikkiin niihin harhoihin, joita he luulevat näkevänsä. Kristuksen näkökyky ei käytä sinun silmiesi, mutta sinä voit katsella hänen silmiensä kautta ja oppia näkemään hänen laillaan. Erehdykset ovat pieniä, nopeasti haihtuvia varjoja, jotka näyttävät peittävän Kristuksen kasvot vain pieneksi hetkeksi, vaikka hänen kasvonsa pysyvätkin muuttumattomina kaikkien varjojen alla. Hän pysyy muuttumattomana tyynessä hiljaisuudessa ja täydellisessä rauhassa. Hän ei tunne varjoja. Hänellä on silmät, jotka katsovat kaikkien virheitten ohi sinussa olevaan Kristukseen. Pyydä siis hänen apuaan ja pyydä häntä opettamaan sinulle anteeksiantoa sellaisena kuin hänen näkökykynsä sallii sen olevan. Sinä tarvitset sitä, mitä hän antaa, ja sinun pelastuksesi riippuu siitä, että opit sen häneltä. Niin kauan kuin tuhoamiseen tähtäävä anteeksianto pysyy sinussa, rukous ei pääse taivaaseen. Jumalan armo haluaa hävittää tällaisen musertavan ja myrkytetyn ajattelun pyhästä mielestäsi. Kristus on antanut sinulle anteeksi, ja hänen silmissään maailmasta tulee yhtä pyhä kuin hän itse on. Se, joka ei näe maailmassa mitään pahaa, näkee hänen laillaan. Sillä kenelle hän on antanut anteeksi, se ei ole syntiä tehnyt, eikä syyllisyyttä voi enää olla olemassa. Pelastuksen suunnitelma on täytetty ja mielenterveys palautunut. Anteeksianto on kutsu mielenterveyteen, sillä ketkä muut kuin mieleltään sairaat voisivat katsella syntiä, kun he sen sijasta voisivat katsella Kristuksen kasvoja. Tämä on se valinta, jonka sinä teet. Kaikkein yksinkertaisin valinta. Ja silti ainoa, jonka voit tehdä. Jumala kutsuu sinua pelastamaan poikaansa kuolemalta, tarjoamalla hänelle Kristuksen rakkautta. Sitä sinä tarvitset ja Jumala tarjoaa sitä sinulle lahjanaan. Näin hän tahtoo antaa ja sinun on annettava samoin. Näin rukous palautuu olemaan vailla muotoa, ajattomuuteen kaikkien rajoitusten tuolle puolen, eikä mikään menneisyydestä estä sitä yhtymästä koko luomakunnan Jumalalleen laulamaan loppumattomaan lauluun. Mutta päästäksesi tällaiseen lopputulokseen, sinun on ensin opittava, ennen kuin saavutat sen, mihin oppiminen ei voi mennä. Anteeksianto on avain, mutta miten kukaan voisi käyttää avainta, jos hän on kadottanut oven, jota varten avain oli tehty ja johon se yksinomaan sopii. Sen vuoksi erottelemme rukouksen eri muodot toisistaan,
jotta rukous voisi vapautua pimeydestä valoon. Anteeksiannon rooli täytyy kääntää päinvastaiseksi, ja se pitää puhdistaa pahoista käyttötavoista ja vihan päämääristä. Tuhoamiseen tähtäävä anteeksianto täytyy paljastaa kaikessa petollisuudessaan ja sitten antaa sen häipyä ikuisiksi ajoiksi. Yhtään osaa siitä ei saa jättää jäljelle, jotta Jumalan paluusuunnitelma lopultakin voitaisiin toteuttaa ja oppiminen saavuttaisi täydellisyytensä. Tämä maailma on vastakohtien maailma. Ja sinun täytyy valita joka hetki vastakohtien välillä, niin kauan kuin tämä maailma on sinun todellisuuttasi. Sinun täytyy kuitenkin oppia valinnan vaihtoehdot, sillä muuten sinun ei ole mahdollista saavuttaa vapauttasi. Selvitä siis täsmälleen, mitä anteeksianto sinulle merkitsee, ja opi, mitä sen olisi oltava, jotta vapautuisit. Rukouksesi taso riippuu tästä. Sillä täällä se odottaa vapauttaa noustakseen kaaoksen maailman yläpuolelle, rauhaan. Tuhoamiseen tähtäävä anteeksianto. Tuhoamiseen tähtäävällä anteeksiannolla on monta muotoa, koska muotojen maailma käyttää sitä aseenaan. Jokainen niistä ei ole ilmiselvä, ja muutamat niistä kätkeytyvät huolellisesti näennäisen armeliaisuuden alle. Kaikilla sen näennäisillä muodoilla on kuitenkin vain yksi päämäärä. Niiden tarkoituksena on erottaa ja tehdä erilaiseksi se, mitä Jumala loi. Ero on selvä useiden sellaisten muotojen kohdalla, missä vertaillessa esiin tullutta erilaisuutta ei voi olla näkemättä, eikä se edes ole tarkoitus. Ensiksi tässä ryhmässä esiintyvät ne muodot, joissa parempi henkilö suvaitsee alentua pelastaakseen alhaisemman olemasta sitä, mitä hän todella on. Anteeksianto perustuu tässä tapauksessa asenteeseen, jossa armollinen ylemmyys on niin kaukana rakkaudesta, että se on jo ylimielisyyttä. Miten kukaan voisi antaa anteeksi ja kuitenkin halveksia? Ja kuka voisi sanoa toiselle, että hän on synnin turmelema, ja silti nähdä hänet Jumalan poikana? Kuka orjuuttaa opettaakseen vapautta? Siitä ei tule yhteisyyttä, ainoastaan murhetta. Se ei ole todellista armeliaisuutta. Se on kuolemaa. Toinen anteeksiannon muoto, hyvin lähellä ensimmäistä, jos se oikein ymmärretään, ei esiinny yhtä räikeän ylimielisessä muodossa. Se, joka haluaa antaa toiselle anteeksi, ei väitä olevansa häntä parempi. Sen sijaan hän sanoo, että hän on toinen yhtä syntinen, koska molemmat ovat olleet arvottomia ja ansaitsevat rangaistuksekseen Jumalan vihan. Se saattaa näyttää nöyrältä ajatukselta ja voi jopa aiheuttaa kilpailua synnin ja syyllisyyden suuruudesta, mutta se ei merkitse rakkautta Jumalan luomistyötä, eikä hänen pyhyyttään kohtaan, joka on ikuisesti hänen lahjansa. Voisiko hänen poikansa tuomita itsensä ja silti muistaa hänet? Silloin päämääränä on erottaa Jumalan poika, jota hän rakastaa, ja pitää hänet erossa alkulähteestään. Tähän päämäärään pyrkivät ne, jotka tavoittelevat marttyyrin roolia toisen kustannuksella. Tässä yhteydessä päämäärä täytyy nähdä selkeästi, koska sitä voidaan pitää nöyryytenä ja armeliaisuutena julmuuden sijasta. Eikö olekin ystävällistä hyväksyä toisen ilkeys ja olla vastaamatta siihen muuten kuin hiljaisuudella ja lempeällä hymyllä? Katso, miten hyvä sinä olet, kun suhtaudut toisen vihaan ja loukkaavuuteen kärsivällisesti ja pyhimysmäisesti, etkä näytä sitä katkeraa kipua, jota tunnet. Tuhoamiseen tähtäävä anteeksianto piiloutuu usein tällaiseen kaapuun. Sen kasvoilta näkyvä kärsimys ja kipu hiljaisena todisteena syyllisyydestä ja synnin tuhoista. Tällaisen todistajan se tarjoaa toiselle ihmiselle,
joka voisi olla pelastaja eikä vihollinen. Mutta koska hänestä on tehty vihollinen, hänen täytyy hyväksyä syyllisyys ja raskas syytös, joka häneen kohdistetaan. Sekö olisi rakkautta? Vai olisiko se pikemminkin petosta sellaista henkilöä kohtaan, joka tarvitsee pelastusta syyllisyyden tuskalta? Voisiko päämääränä olla mikään muu kuin pitää syyllisyyden todistaja loitolla rakkaudesta? Tuomiseen tähtäävä anteeksianto voi myös esiintyä kaupankäynnin ja kompromissien muodossa. Minä annan sinulle anteeksi, jos tyydytät minun tarpeeni, sillä sinun orjuudessasi piilee minun vapauteni. Jos sanot näin kenellekään, olet itse orja. Ja tavoittelet pois pääsyä syyllisyydestä yhä uusissa kaupankäynneissä, jotka eivät voi antaa minkäänlaista toivoa, ainoastaan suurempaa tuskaa ja kurjuutta. Miten pelottavalta anteeksianto silloin näyttääkään? Ja miten vääristynyttä lopputulosta se tavoittelee? Jos käyt tällaista kauppaa, osoita armoa itsellesi. Jumala antaa, eikä pyydä siitä korvausta. Muunlaista antamista ei ole kuin antaminen hänen laillaan. Kaikki muu on pilkkaa. Miten kukaan voisi käydä kauppaa Jumalan pojan kanssa ja kiittää hänen isänsä hänen pyhyydestään? Mitä haluaisit osoittaa veljellesi? Haluatko yrittää vahvistaa hänen syyllisyyttään ja sen mukana omaasi? Anteeksianto on keino, jonka avulla voit paeta sitä. Miten säälittävää onkaan tehdä anteeksiannosta yhä uuden orjuuden ja tuskan keino. Vastakohtien maailmassa on olemassa keino käyttää anteeksiantoa Jumalan pitämiseksi päämääränä ja löytää rauha, jota hän sinulle tarjoaa. Älä ota vastaan mitään muuta, tai muuten tavoittelet kuolemaasi ja rukoilet eroa itsestäsi. Kristus on tarkoitettu kaikille, sillä hän on kaikessa. Juuri hänen kasvonsa sinulla on mahdollisuus nähdä anteeksiannon kautta. Juuri hänen kasvoissaan näet omat kasvosi. Kaikki sellaiset anteeksiannon muodot, jotka eivät johdata pois vihan, tuomitsevuuden tai kaikenlaisten vertailujen luota, merkitsevät kuolemaa. Sillä se on ollut niiden päämäärä. Älä anna niiden pettää itseäsi, vaan siirrä ne syrjään arvottomina ja traagisina tarjouksina. Sinä et halua pysyä orjuudessa. Sinä et halua pelätä Jumalaa. Haluat nähdä auringon valon ja taivaan säteilyn loistavan maan kasvoille. Maan, joka on lunastettu vapaaksi synnistä ja pysyy nyt Jumalan rakkaudessa. Sieltä rukous vapautuu yhdessä sinun kanssasi. Sinun siipesi ovat vapaat, ja rukous nostaa sinut ylös ja tuo sinut kotiin, jossa Jumala haluaa sinun olevan. Pelastukseen tähtäävä anteeksianto. Pelastukseen tähtäävällä anteeksiannolla on yksi ja ainoastaan yksi muoto. Se ei pyydä todisteita viattomuudesta eikä minkäänlaista maksua. Se ei väittele eikä arvostele virheitä, joita se haluaa olla näkemättä. Se ei tarjoa lahjoja petos sydämessään, eikä lupaa vapautta, vaikka tarjoaakin kuolemaa. Voisiko Jumala pettää sinua? Hän ei pyydä muuta kuin luottamusta ja halukkuutta, jotta oppisit, miten olla vapaa. Hän antaa opettajansa jokaiselle pyytävälle. Ja jokaiselle, joka tavoittelee Jumalan tahdon ymmärtämistä. Hänen antamisvalmiutensa on kaukana sinun ymmärryksesi ja yksinkertaisen käsityskykysi ulottumattomissa. Kuitenkin hän on tahtonut, että opit hänen luokseen johtavan tien, ja hänen tahtomisessaan on varmuus. Jumalan lapsi, Jumalan lahjat ovat sinun.
ei sinun suunnitelmiesi vuoksi, vaan hänen pyhän tahtonsa vuoksi. Hänen äänensä on opettava sinulle, mitä anteeksianto on, ja miten annetaan anteeksi niin kuin hän tahtoo. Älä siis yritä ymmärtää sitä, mikä vielä on tavoittamattomissasi, vaan anna sen olla keino vetää sinut ylös sinne, missä Kristuksen silmistä tulee se näkökyky, jonka valitset itsellesi. Luovu kaikesta muusta, sillä muuta ei ole. Kun joku pyytää apua jossakin muodossa, hän on ainoa, joka vastaa puolestasi. Sinun ei tarvitse muuta kuin siirtyä taka-alalle ja olla sekaantumatta asiaan. Pelastukseen tähtäävä anteeksianto on hänen tehtävänsä, ja hän tekee sen puolestasi. Älä päätä, minkälainen muoto Kristuksen anteeksiannolla pitäisi olla. Hän tietää, miten jokaisesta pyynnöstä tulee sinulle apu, kun nouset kiirehtiäksesi vihdoin isäsi taloon. Silloin hän voi tehdä askeleesi varmoiksi ja sanasi vilpittömiksi. Ei oman vilpittömyytesi avulla, vaan hänen vilpittömyytensä. Anna hänen vastata siitä, miten sinä tulet antamaan anteeksi, jolloin jokaisesta tilanteesta tulee sinulle uusi askel kohti taivasta ja rauhaa. Etkö olekin väsynyt olemaan vankeudessa? Jumala ei näin surkeata tietä sinulle valinnut, mutta se, mitä sinä olet valinnut, voidaan vielä tehdä tekemättömäksi, sillä rukous on armollinen ja Jumala oikeudenmukainen. Hän ymmärtää oikeudenmukaisuutensa, vaikka sinä et vielä voikaan sitä tehdä. Sillä hän antaa sinulle keinot oppia tuntemaan hänet ja tietämään lopultakin, että tuomitseminen ei ole todellista ja että se saa aikaan harhoja pahassa nimessään. Ja kuitenkin unien näennäisillä muodoilla ei ole merkitystä. Harhat ovat valhetta. Jumalan tahto on totta, ja sinä olet yhtä hänen kanssaan tahdossa ja päämäärässä. Siinä kaikki unet päättyvät. Mitä minun pitäisi tehdä hänen puolestaan, pyhän poikasi? Pitäisi olla ainoa asia, jota koskaan pyydät, kun apua tarvitaan ja anteeksiantoa pyydetään. Sinun ei tarvitse arvostella muotoa, jossa pyytäminen esiintyy. Äläkä sinä ole se, joka määrää, missä muodossa anteeksianto tulee pelastamaan Jumalan pojan. Kristuksen valkeus hänessä on hänen vapahduksensa, ja juuri se vastaa hänen pyyntöönsä. Anna hänelle anteeksi, niin kuin Kristus on päättänyt, että sinun pitäisi tehdä, ja ole hänen silminään, joiden kautta katsot häntä ja myös puhut hänen puolestaan. Hän tuntee tarpeen, kysymyksen ja vastauksen siihen. Hän tulee kertomaan tarkalleen, mitä sinun pitäisi tehdä. Sellaisin sanoin, että voit ne ymmärtää ja myös käyttää niitä. Älä sekoita hänen tehtäväänsä omaan tehtävääsi. Hän on vastaus. Sinä olet se, joka kuulee. Ja mistä hän sinulle puhuu? Pelastuksesta ja rauhan lahjasta, synnin, syyllisyyden ja kuoleman loppumisesta, hänessä olevasta anteeksiannon roolista. Sinun ei tarvitse kuin kuunnella, sillä jokainen, joka kutsuu hänen nimeään, kuulee hänet ja antaa anteeksiantonsa hänen käsiinsä. Anteeksiantamus on annettu hänen opetettavakseen, jotta se pelastuisi tuholta ja tekisi Jumala-eron, synnin ja kuoleman keinoista jälleen Jumalan pyhiä lahjoja. Rukous on hänen oma oikea kätensä, joka on vapaa pelastamaan, kun todellisen anteeksiannon sallitaan ilmentyvän hänen ikuisen valppautensa ja rakkautensa kautta. Kuuntele ja opi, äläkä tuomitse. Juuri Jumalan puoleen sinun on käännyttävä kuullaksesi, mitä sinun pitää tehdä.
Hänen vastauksensa tulee olemaan päivänselvä, eikä hänen anteeksiantonsa ole sitä, mitä sinä luulet sen olevan. Hän tietää, ja sen pitäisi riittää. Anteeksiannolla on opettaja, joka ei epäonnistu koskaan. Lepää siinä hetki. Älä yritä arvostella anteeksiantoa. Äläkä sijoita sitä maallisiin kehyksiin. Salli sen nousta Kristuksen luokse. Hän toivottaa sen tervetulleeksi lahjana itselleen. Hän ei ole jättävä sinua lohdutta. Eikä hän jätä lähettämättä enkeleitään alas vastaamaan sinulle omassa nimessään. Hän seisoo sen oven vierellä, johon anteeksianto on ainoa avain. Anna se hänen käytettäväkseen, äläkä käytä sitä itse. Niin näet, miten ovi avautuu hiljaisesti, paljastaakseen Kristuksen kirkkaat kasvot. Katso veljeäsi siellä oven tuolla puolella. Jumalan poikaa sellaisena kuin hän hänet loi. Paraneminen. Johdanto. Rukouksella on sekä avustajia että todistajia, jotka tekevät sen jyrkän nousun taivaaseen lempeämmäksi ja varmemmaksi. Helpottavat pelon tuskaa, tarjoavat lohdutusta ja lupaavat toivoa. Paraneminen on anteeksiannon puolesta puhuva todistaja ja rukouksen avustaja. Se vakuuttaa sinut lopullisen päämäärän saavuttamisesta. Sen tärkeyttä ei pitäisi tarpeettoman vahvasti korostaa, sillä paraneminen on merkki eli symboli anteeksiannon voimasta ja vain seurausta tai kuin varjo mielenmuutoksesta rukouksen päämäärän suhteen. Sairauden syy. Älä erehdy pitämään seurausta syynä. Äläkä luule, että sairaus olisi erossa ja irrallaan siitä, mikä sen syyn täytyy olla. Sairaus on merkki, pahan ajatuksen varjo, joka näyttää todelliselta ja oikeudenmukaiselta maailman sille antaman käyttötarkoituksen mukaisesti. Se on sisäisten syntien ulkoinen todiste, ja se todistaa anteeksi antamattomista ajatuksista, jotka vahingoittavat ja haavoittavat Jumalan poikaa. Kehon parantaminen on mahdotonta, minkä jo paranemisen lyhytaikainen luonne osoittaa. Kehon täytyy kuitenkin lopulta kuolla, joten sen parantaminen vain lykkää sen muuttumista takaisin maaksi, josta se on tullut ja joksi se on jälleen tuleva. Kehon alkusyynä on se, ettei se ole antanut anteeksi Jumalan pojalle. Se ei ole jättänyt alkulähdettään ja sen kivussa ja vanhenemisessa ja kuoleman merkissä tämä esiintyy selvästi. Keho näyttää pelottavalta ja hauraalta niiden mielestä, jotka luulevat, että heidän elämänsä on sidottu sen käskyihin ja kytketty sen epäsäännöllisiin, heikkoihin henkäyksiin. Kuolema tuijottaa heitä ja jokainen hetki kulkee väistämättömästi ohi heidän ahnaitten käsiensä, jotka eivät voi estää ajan kulumista. Ja he tuntevat pelkonsa kehojen muuttuessa ja sairastuessa, sillä he vaistoavat kuoleman raskaan hajun sydämissään. Keho voi parantua todellisen anteeksiannon kautta. Ainoastaan se voi saada aikaan muiston kuolemattomuudesta, joka on pyhyyden ja rakkauden lahja. Anteeksiantajana toimii silloin pakostakin mieli, joka ymmärtää, että sen on oltava tyystin näkemättä Kristuksen pyhiä kasvoja peittäviä varjoja, joista sairautta pitäisi pitää yhtenä. Muuta se ei olekaan. Vain merkki siitä, että veli on tuominut veljensä, Jumalan poika itsensä, sillä hän on tuominut kehonsa vankilakseen ja unohtanut, että hän itse antoi sille tämän roolin. Silloin Jumalan pojan on tehtävä tekonsa tekemättömäksi. Mutta hänen ei tarvitse tehdä sitä yksin. Hän on kyllä heittänyt menemään vankilan avaimen, pyhän synnittömyytensä
ja isänsä rakkauden muistamisen. Mutta hän saa apua ääneltä, jonka hänen isänsä asetti häneen. Parantamisen lahja on silloin lahja hänen isältään, sillä hänen äänensä kautta hän voi yhä tavoittaa poikansa, muistuttaen häntä siitä, että keho toki voi olla koti, jonka hän valitsi itselleen, mutta milloinkaan se ei ole hänen kotinsa totuudessa. Sen vuoksi todellinen parantaminen ja sen valheellinen vastine pitää erottaa toisistaan. Vastakohtien maailma on parantamisen paikka, sillä mitä parannettavaa taivaassa voisi olla. Tässä maailmassa rukous voi pyytää väärällä tavalla, ja näennäinen lähimmäisen rakkaus antaa anteeksi tappamistarkoituksessa, jolloin parantaminen voi olla valheellista yhtä hyvin kuin todellista. Se voi todistaa joko maailman mahtavuutta tai ikuisesti kestävää Jumalan rakkautta. Valheellinen parantaminen ja todellinen parantaminen. Valheellisessa parantamisessa tapahtuu vain kehno vaihtokauppa, jossa harha vaihdetaan toiseen, mukavampaan harhaan. Sairauden uni terveyden uneen. Näin voi tapahtua rukouksen alempien muotojen yhteydessä, jolloin rukous yhdistetään hyvää tarkoittavaan, mutta ei vielä täydellisesti ymmärrettyyn anteeksiantoon. Vain valheellinen anteeksianto voi aiheuttaa pelkoa, jolloin sairaus pystyy iskemään uudelleen. Valheellinen parantaminen voi todellakin poistaa kivun ja sairauden jollakin tavalla. Mutta sen alkusyy jää parantumatta, jolloin siltä ei tule puuttumaan seurauksia. Syy on yhä vieläkin se, että kuolemaa toivotaan, voittoa Kristuksesta niin ikään. Ja tämän toiveen seurauksena kuolema on varma, sillä rukoukseen on vastattu. Kuolemasta on kuitenkin olemassa eräs siltä näyttävä muoto, jolla on toinen alkusyy. Se ei kohtaa ihmistä haavoittuvien ajatusten tai maailmankaikkeuteen kohdistetun raivoavan vihan vuoksi, vaan se merkitsee pelkästään sitä, että kehon tehtävän käyttökelpoisuus on tullut matkansa päähän, ja silloin siitä luovutaan omaehtoisesti, niin kuin vaatteesta luovutaan silloin, kun se on kulunut. Juuri tällainen kuoleman pitäisikin olla. Hiljainen valinta, joka tehdään iloiten ja jossa tunnetaan rauhaa, koska kehoa on lempeästi käytetty auttamaan Jumalan poikaa hänen matkallaan kohti Jumalaa. Silloin kiitämme kehoa kaikista niistä palveluksista, jotka se on meille tehnyt. Mutta olemme myös kiitollisia siitä, ettei meillä enää ole tarvetta kulkea rajoitusten maailmassa ja tavoittaa Kristusta peitellyissä muodoissa. Ja nähdä hänet selvästi korkeintaan ihanina välähdyksinä. Silloin voimme katsella häntä ilman silmälappuja, valossa, jota olemme jälleen oppineet katsomaan. Kutsumme sitä kuolemaksi, vaikka se onkin vapaus. Se ei kohtaa meitä haluttomaan lihaan kohdistuneen kivuliain iskuin, vaan lempeänä tervetulotoivotuksena ja vapauttajana. Jos todellinen paraneminen on tapahtunut, se voi ilmetä muodossa, jonka aikana kuolema tulee silloin, kun on aika levätä hetki iloiten tehdystä ja iloiten loppuun saatetusta työstä. Silloin kuljemme rauhassa vapaampaan ilmanalaan ja leppeämpään ilmastoon, jossa ei ole vaikeata nähdä, että antamamme lahjat on säästetty meitä varten. Sillä silloin Kristus on lähempänä. Näemme hänet helpommin. Jumalan sana on varmimmin meidän. Tämä hyväntahtoinen siirtyminen rukouksen korkeimpaan muotoon, lempeä maallisten toimintatapojen anteeksianto, voidaan ainoastaan saavuttaa kiitollisuuden avulla. Ensimmäinen todellisen paranemisen on täytynyt siunata mieltä rakastavalla anteeksiannolla niitä syntejä kohtaan, joista se uneksi ja jotka se pani maailman syyksi.
Silloin sen unet häviävät hiljaiseen lepoon. Silloin sen anteeksianto tulee siunaamaan maailmaa. Ja se on valmis lähtemään rauhassa, kun matka on päättynyt ja läksyt opittu. Maailman käsitysten mukaan kuolema ei ole tällainen, sillä maailman pelästyneissä silmissä kuolema on julma ja se esiintyy syntiä seuraavan rangaistuksen muodossa. Miten se siis voisi olla siunaus? Ja miten se olisi tervetullut, kun sitä täytyy pelätä? Kuolema avaa portin rukouksen korkeimmalle muodolle ja lempeästi tapahtuvalle oikeudenmukaisuudelle. Mutta miten maailma voisi käsittää sen sellaisena? Kuolema on palkkio eikä rangaistus. Mutta tällaisen näkökannan omaksuu pakostakin vain sellainen parantaminen, jota maailma ei voi ymmärtää. Osittaista parantumista ei ole olemassa. Mikä vain vaihtaa harhoja toisiin harhoihin, ei saa aikaan mitään. Mikä on valheellista, ei voi olla osittain totta. Jos olet parantunut, paraneminen on täydellistä. Anteeksianto on ainoa lahja, jonka sekä annat että saat. Valheellinen parantaminen on kehon parantumisen varassa, jolloin sairauden syy jää muuttumattomaksi, ja sillä on valmius iskeä uudelleen. Kunnes se tuo mukanaan julman kuoleman näennäisen vapauttajan muodossa. Sitä voidaan estellä hetken aikaa, ja on mahdollista, että se pitää lyhyen hengähdystauon odottaessaan kostoa Jumalan pojalle. Sitä ei kuitenkaan voida voittaa, ennen kuin koko usko siihen on pantu syrjään ja korvattu Jumalan antamalla pahojen unien korvauskeinolla. Maailmalla, jonka yllä ei ole synnin huntua pitämässä sitä pimeydessä ja lohduttomuudessa, silloin taivaan portti vihdoinkin avautuu ja Jumalan poika on vapaa astumaan kotiin, joka on valmis toivottamaan hänet tervetulleeksi. Ja joka oli valmistettu hänelle ennen kuin aikaa oli, ja joka yhä odottaa häntä. Jumala ero ja ykseys. Valheellinen parantaminen parantaa kehon osittain, mutta ei koskaan kokonaan. Siinä sen erilliset päämäärät näkyvät hyvin selvinä, sillä se ei ole poistanut yllään lepäävää synnin kirousta. Sen vuoksi se yhä pettää. Sitä ei myöskään harjoita ihminen, joka ymmärtää, että toinen on täsmälleen hänen kaltaisensa. Sillä juuri se tekee todellisen parantamisen mahdolliseksi. Kun parantaminen on valheellista, sillä on voimaa, joka tulee joltakin toiselta, mutta jota ei ole annettu kummallekin yhtenä. Jumalaero näkyy siinä selvästi. Ja siinä todellisen parantamisen merkitys on hävinnyt. Ja epäjumalat ovat nousseet peittämään ykseyttä, joka on Jumalan poika. Jumalasta erottamiseen tähtäävän parantaminen voi tuntua omituiselta ajatukselta. Samaa voidaan kuitenkin sanoa jokaisesta parantamisen muodosta, joka perustuu jonkinlaiseen epätasa-arvoon. Tällaiset parantamisen muodot saattavat parantaa kehon, ja siihen ne totisesti yleensä rajoittuvatkin. Joku toinen tietää enemmän, hän on harjoitellut enemmän, tai hän on kenties lahjakkaampi tai viisaampi. Sen vuoksi hän pystyy parantamaan sen, joka asiakkaana on häntä alemmalla tasolla. Keho saatetaan parantaa näin, koska unissa tasa-arvo ei voi olla jatkuvaa. Unet on tehty juuri vaihteluista ja muutoksista. Näyttää siltä, kuin ihmisen täytyisi parantuakseen löytää joku viisaampi, joka taitonsa ja oppinsa avulla tulee siinä onnistumaan. Joku muu osaa paremmin, on se maaginen lause, jonka avulla kehosta näyttää tulevan parantamisen kohde sellaisena, kuin maailma parantamisen tajuaa. Ja tämän viisaamman luokse toinen käy hyötyäkseen hänen opeistaan ja taidoistaan. Löytääkseen hänestä lääkkeen kipuunsa.
Miten se voisi olla mahdollista? Todellista parantumista ei voi syntyä oletetusta ja totena hyväksytystä epätasa-arvosta, jota käytetään parantamaan haavoittuneita ja tyynnyttämään mieltä, joka kärsii epäilyn piinasta. Onko parantamisella siis sijaa avun antamisessa toiselle ihmiselle? Ylimielisyyden vallitessa vastaus on ei, mutta nöyryydessä totisesti on paikka avoinna auttajille. Samanlainen asenne auttaa rukouksessa ja sallii anteeksiannon olla sitä, miksi se on tarkoitettu. Parantaja ei anna itsestään sellaista kuvaa, että hänellä on erikoinen lahja, jonka avulla hän saa aikaan paranemisen. Ainoa, mitä hän tekee, on se, että hän tunnistaa ykseytensä avunpyytäjän kanssa. Sillä siinä ykseydessä hänen erillisyyden tunteensa häipyy, koska juuri se teki hänet sairaaksi. Ei ole mieltä antaa parannuskeinoa erillään sairauden alkulähteestä, sillä siten ei koskaan saavuteta todellista paranemista. Parantajia on todella olemassa, sillä he ovat Jumalan poikia, jotka tunnistavat alkulähteensä ja ymmärtävät, että kaikki, mitä heidän alkulähteensä luo, on yhtä heidän kanssaan. Juuri tällainen parannuskeino saa aikaan parannuksen, joka ei voi epäonnistua. Se jää siunaamaan ikuisuudesta ikuisuuteen. Se ei paranna vain yhtä osaa, vaan se parantaa kokonaan ja ikuisiksi ajoiksi. Silloin jokaisen sairauden syy on paljastettu juuri sellaisena kuin se on. Ja sen paikalle on kirjoitettu Jumalan pyhä sana. Sairaus ja Jumala-ero on parannettava rakkaudella ja ykseydellä. Mikään muu ei voi parantaa, koska Jumala sai aikaan paranemisen. Ilman häntä ei ole olemassa paranemista, koska ilman häntä ei ole rakkautta. Vain Jumalan ääni voi kertoa sinulle, miten parannetaan. Kuuntele, niin et koskaan epäonnistu antamaan hänen lempeää parannuskeinoaan niille, jotka hän lähettää luoksesi. Jotta sinä antaisit hänen parantaa heidät, ja jotta se siunaisi kaikkia niitä, jotka palvelevat häntä paranemisen nimissä. Keho paranee, koska sairauden syy on hävinnyt. Ja koska sillä ei ole syytä, se ei voi ilmaantua uudelleen erilaisissa muodoissa. Eikä kuolemaa enää tulla pelkäämään, koska se on ymmärretty. Sellaisessa ihmisessä, joka on todella parannettu, ei enää ole pelkoa, sillä rakkaus on astunut sinne, missä ennen oli epäjumalia. Ja pelko on vihdoinkin antanut periksi Jumalalle. Parantamisen pyhyys. Miten pyhiä parantuneet ovatkaan? Sillä heidän silmissään heidän veljensä jakavat heidän parantumisensa ja rakkautensa. Rauhan tuojia. Pyhän Hengen ääni, jonka kautta hän puhuu Jumalan puolesta, jonka ääni hän on. Sellaisia Jumalan parantajat ovat. He puhuvat ainoastaan hänen puolestaan, eivätkä koskaan omastaan. Heillä ei ole muita lahjoja kuin ne, jotka he ovat saaneet Jumalalta. Ja ne he jakavat muiden kanssa, koska he tietävät, että sitä hän tahtoo. He eivät ole mitenkään erityisiä. He ovat pyhiä. He ovat valinneet pyhyyden ja luopuneet kaikista erillisiin ominaisuuksiin perustuvista erillisistä unelmistaan, joiden avulla he voisivat suoda epätasa-arvoon perustuvia lahjoja niille, jotka ovat vähemmän onnekkaita. Heidän parantumisensa on palauttanut heille heidän eheytensä, jolloin he voivat antaa anteeksia ja liittyä rukouksen lauluun, jota parantuneet laulavat ykseydessään kiitoksenaan Jumalalle. Parantuminen on siunaus, joka todistaa anteeksiannosta ja armosta, joka on oikein opetettu. Ja maailma kiirehtii vastaamaan siihen kuorossa rukouksen äänen kautta,
anteeksiantoloistaa armollista huojennustaan jokaiselle ruohonkorrelle ja taivaan linnulle ja kaikille maan päällä eläville olennoille. Pelolla ei silloin ole täällä turvapaikkaa, sillä rakkaus on tullut tänne koko pyhässä ykseydessään. Aikaa riittää vielä sen verran, että viimeinen rukous syleilee maata hetkisen verran sen haihtuessa loisteeseen. Tämä hetki on kaikkien todellisten parantajien päämäärä. Parantajien, joita Kristus on opettanut näkemään hänen kaltaisuuttaan ja opettamaan hänen laillaan. Ajattelepa, mikä merkitys sillä on, että autat Kristusta parantamaan. Mikä voisi olla sen pyhempää? Jumala kiittää parantajiaan, sillä hän tietää, että paranemisen syy on hän itse, hänen rakkautensa, hänen poikansa, joka on jälleen hänen täydentäjänsä ja jakaa hänen kanssaan luomisen pyhän ilon. Älä pyydä osittaista paranemista, äläkä hyväksy epäjumalaa hänen muistamisensa sijaan. Hänen, jonka rakkaus ei ole koskaan muuttunut, eikä tule koskaan muuttumaan. Sinä olet hänelle yhtä rakas kuin koko hänen luomistyönsä, sillä se piilee sinussa hänen ikuisena lahjanaan. Mitä tarvetta sinulla olisi vaihtuviin uniin tässä surkeassa maailmassa? Älä unohda Jumalan kiitollisuutta. Älä unohda rukouksen pyhää armoa. Älä unohda antaa anteeksi Jumalan pojalle. Anna ensin anteeksi ja rukoile sitten, niin paranet. Rukouksesi on noussut ylös ja kutsunut Jumalaa, joka kuulee ja vastaa. Olet ymmärtänyt, että annat anteeksi ja rukoilet pelkästään omasta puolestasi. Ja tässä ymmärryksessä sinä olet parantunut. Olet rukouksessa yhtynyt alkulähteeseesi ja ymmärtänyt, että et ole koskaan pois lähtenytkään. Tämän tason voit saavuttaa vasta sitten, kun sydämessäsi ei ole yhtään vihaa, eikä minkäänlaista toivetta hyökätä Jumalan poikaa vastaan. Tätä älä koskaan unohda, että juuri sinä olet Jumalan poika. Ja kun valintanasi on olla se, niin sitä olet itsellesi. Ja sitä Jumala on sinulle. Eikä tämä sinun käsityksesi itsestäsi ole saavuttamatta Jumalaa, koska annat hänelle juuri sen roolin, jonka näet hänen luomistyössään. Älä tee väärää valintaa, sillä silloin luulet, että sinä olet luoja hänen sijastaan, jolloin hän ei enää ole syy, vaan pelkkä seuraus. Silloin parantaminen on mahdotonta. Sillä häntä syytetään sinun petoksestasi ja sinun syyllisyydestäsi. Hänestä, joka on rakkaus, tulee pelon syy, sillä silloin vain pelko voi olla oikeutettua. Kosto on hänen ja kuolema hänen julma tuhoajansa. Silloin sairaudesta, kärsimyksestä ja surullisesta menetyksestä tulee jokaisen maan asukkaan osa. Maan, jonka hän hylkäsi paholaisen huomaan vannoen, että hän ei sitä enää pelasta. Lapseni, tulkaa jälleen kerran luokseni ilman tällaisia kieroutuneita ajatuksia sydämissänne. Olette yhä pyhiä, ja teissä on pyhyys, joka teki teidät täydellisessä synnittömyydessä, ja yhä ympäröi teitä rauhan käsivarsin. Nähkää nyt unta parantumisesta. Nouskaa sitten ja luopukaa kaikesta uneksimisesta ikuisiksi ajoiksi. Sinä olet se, jota isäsi rakastaa, joka et koskaan lähtenyt kotoasi, etkä kulkenut julmassa maailmassa verta vuotavin jaloin ja raskain sydämin, joka oli paatunut sinussa olevaa rakkautta kohtaan. Rakkautta, joka on totuus. Anna kaikki unesi Kristukselle, ja anna hänen olla oppaanasi parantumiseen ja johtaa sinua rukouksessa maailman surkeiden ulottuvuuksien tuolle puolen. Hän tulee minun puolestani ja puhuu minun sanojani sinulle.
Haluan kutsua väsyneen poikani luokseni pahoista unista, ikuisen rakkauden ja täydellisen rauhan suloiseen syleilyyn. Käsivarteni ovat avoinna pojalle, jota rakastan, ja joka ei ymmärrä, että hänet on parannettu, ja että hänen rukouksensa eivät koskaan ole lakanneet laulamasta riemullista kiitostaan yhteen ääneen koko luomakunnan kanssa rakkauden pyhyydessä. Pysyttele hetki hiljaa. Karkean ja katkeran tavoittelun ja pettymyksen alta kuulet äänen, joka puhuu sinulle minusta. Kuuntele sitä hetki, niin tulet parannetuksi. Kuuntele sitä hetki, niin tulet pelastetuksi. Auta minua herättämään lapseni koston unesta ja mitättömästä pelon valtaamasta elämästä, joka loppuu niin pian, että se yhtä hyvin olisi voinut olla olematta. Anna minun sen sijaan muistuttaa sinua ikuisuudesta, jossa ilosi kasvaa suuremmaksi rakkautesi laajetessa minun rakkauteni kanssa äärettömyyden tuolle puolen, jossa ajalla ja etäisyydellä ei ole merkitystä. Niin kauan kuin sinä odotat surullisena, taivaan sävel on epätäydellinen, koska sinun laulusi on osa rakkauden ikuista harmoniaa. Luomistyö on epätäydellinen ilman sinua. Palaa minun luokseni, joka en ole koskaan jättänyt poikaani. Kuuntele lapseni. Isäsi kutsuu sinua. Älä kieltäydy kuulemasta rakkauden kutsua. Älä kiellä Kristukselta sitä, mikä on hänen omaansa. Taivas on täällä ja taivas on kotisi. Luomistyö kurkottaa ajan kaltereitten ohi nostaakseen painavan taakan maailman hartioilta. Koota sydämesi tervehtimään sen tuloa. Näe, miten varjot häviävät lempeästi. Miten orjantappurapiikit putoavat kevyesti hänen otsaltaan, joka on Jumalan pyhä poika. Miten pyhä sinä oletkaan, pyhyyden lapsi. Miten minun kaltaiseni. Miten rakastavasti pitelenkään sinua sydämessäni ja käsivarsillani. Miten rakkaita minulle ovat kaikki tekemäsi lahjat. Sinun, joka paransit poikani ja laskit hänet alas ristiltä. Nouse ja salli, että minun kiitokseni sinulle annetaan. Ja minun kiitollisuuteni mukana tulee ensin anteeksiannon lahja ja sen jälkeen ikuisen rauhan lahja. Palauta siis nyt pyhä äänesi minun luokseni. Rukouksen laulu ei kuulu ilman sinua. Maailmankaikkeus odottaa sinun vapautumistasi, koska se on sen omaa vapautumista. Ole lempeä sitä kohtaan ja itseäsi kohtaan. Ja ole sitten lempeä minua kohtaan. Vain tätä pyydän, että olisit lohdutettu, etkä enää eläisi kauhussa ja kivussa. Älä hylkää rakkautta. Muista tämä. Ajattelitpa itsestäsi mitä tahansa. Ajattelitpa maailmasta mitä tahansa. Isäsi tarvitsee sinua ja on kutsua sinua, kunnes vihdoin tulet rauhassa hänen luokseen.